Niin, eikö se ole vähän niin, että saman tien kun kamera menee päälle, niin toinen persoona tulee esiin ja se oikea sinä vaan katoaa. Just näin, tulee käyrää. Nyt on pellemode päällä vai mikä mode? Niin, se on varmaan se pellemode. Jep. Saadaan viihdytettyä katsojia, eikö näin ole? Kyllä. Tervetuloa Sohvax Pisse maahankin. Metsi on Tuomas. Miten menee? Ihan jees, ei mitään ihmeellistä. Just tuli salilta, Metsi on nykyään tällainen salikörmy. Ai saatana. Lihakset vielä kyllä puuttuu. No ei pari kuukautta, niin ei on könä. Niin, katsotaan siitä sitten. Mitäs sulla? Ihan jees, mä voisin aloittaa kertomalla jatkostorin mun miten meni? Silmässä hämähäkki. Jep. Hämähäkki silmässä juttu, mistä ränttäsi viime jaksossa. Menin samana iltana nukkumaan. Ja pistin nukkumaan. Ja meni aika myöhään. Kello oli aika paljon. Varmaan 2 kun olin pistämässä nukkumaan. Laitoin silmän kiinni. Jäätävä jomotus vaan tuossa silmässä. Mutta fuck. Sitten aukasi. Sitten takas. Fuck, on se jomotus siellä vielä. Sitten mä alkoin kotiin alkaa kikkailla, että silmä kiinni ja mä katson vasemmalle päin. Okei, nyt ei jomota. Sitten mä olin sille, että en mä voi nukahtaa sille, että mä keskityn siihen, että mihin suuntaan mulla pupiilit osoittaa, että ei tää toimi. Menin vessaan, joku 20 minuuttia huuhoi silmää kaikilla eri strateilla ja koitin tuijottaa ja väännellä ja vaikka mitään. Mä en nähnyt siellä mitään. Sitten mä kyllä tunsin, että se on tossa keskellä luomessa joku roska. Sitten mä, että fuck it, laitoin työterveyteen keskellä yötä viesti, että seuraava vapaa-aika tosta viereisestä mehiläisestä. Ja sitten oli silleen, että joo, valvotaan sitten koko yö. Keitin kahvia ja valvoin yö. Ja aamulla kävin lääkärissä ja sitten se otti vaan mun luomesta kiinni. Ja se eka tutki sitä, väänteli silmää ja tutki se, että ei täällä mitään näe. Sitten se otti luomesta kiinni ja väänsi se. Sitten se oli, että no ei täällä kyllä mitään näe. Sitten se laittoi takas luomeen alas. Siis ihan vittu epämiellyttävää tuntuu niin kuin silmä lähtisi irti. Se on niin kuin hyi vittu. Uskon, varmasti niin kuin ikävää. Niin siis ottiko se silleen niin kuin ihan kunnolla peukulla silleen? Ei, jotenkin, se vaan otti sormilla jotenkin. Niin kuin miten sä teet ton niin kuin. Se varmaan vaan flippasi sen, tiedätkö, silleen peukulla. Siis se tuntui niin kuin sun silmässä vittu irti. Ei se silleen sattunut, mutta se oli ihan super epämiellyttävää. Sitten se teki sen vielä uudestaan, kun se halusi double checkata tai en mä tiedä. Lol. Vähän niinku silleen, sattuuks lol? Uudestaan vaan. Ei se siellä mitään nähnyt. Mut sitten kipu vaan lähti, kun se flippasi, niin se varmaan lähti siinä, siellä oli joku pieni. Se hämähäkki lähti kävelemään. Jep. Nyt se kävelee siellä sun aivojen ympäristään pitkin. Jep. Sitten mentiin toiseen huoneeseen. Siellä oli joku apulaislääkäri tai joku, se oli se, että laitetaan vielä puhistavaa ainetta huolella sinne. Sitten se toinen piti mun silmää silleen tyyli auki ja sitten se ruutasi sinne jotakin ainetta. Että se puhistaa se silmä tai jotain, en mä tiedä. Sitten se vielä määräsi jonkun tuubin, mitä mun piti muutaman päivän aamuilla laittaa rasvaa tonne silmään. Fresh. Nyt on varmaan ainakin kliini silmä, eipä siinä. Nyt on. Ja itse asiassa mä sain kehuja, kun olin pari päivää käyttänyt sitä rasvaa töissä. Työkaveri oli vaan yhtäkkiä sille, että Hannes, kato tänne. Sitten mä katsoin ja sitten se oli sille, että sulla on kiiltävät silmät. No mitä vittu. Okei, nättiä. Siis se näytti aina kun mä laitoin sitä rasvaa, niin sen jälkeen niin mä olisin itkenyt tai jotain. Mulla oli ihan semmoinen lasinen silmä. Joo, ihan hauska. Interesting. Tai no niin, en mä tiedä oliko toi kehu vai mikään, mutta kommentti ainakin. Se on silleen, että ootko itkenyt tänään paljon? Jep. No joo. En oo itkeneen. Ei mua oikeesti itketä yhtään. Ei. Joo, ei siis hauska story kyllä. Ja no hauska, että noinkin voi käydä. Mä oon yleensä saanut kaikki roskat silmästä niin ihan vaan silleen räpsyttelemällä ja vedellä. Että. Jep, joo yleensä kyllä saa. Mä en tiedä. Mä kävin edellisenä iltana pelaan beach volleyn, niin mä veikkaan, että sieltä joku hiekkajuva. Jep, niin me käytiin. Ja joo, varmasti sehän on tosi pientä se hiekka siellä. Niin. Ihan ymmärrettävä. Mutta tänään sä skippasit beach volleyn ja päätettiin äänettää poro. Jep. Ei oo pyörässä rengas kiinni, niin ei jaksanut lähteä. Fair. Ja ainakin korvasit sen jollain niin vähän tehokkaammalla tekemisellä, eikö siis mitä järkevämmällä tekemisellä. Kyllä, podcastia voi on. Joo, näinpä. Onko meillä tänään joku aihe? Mä vähän kuulin tällaista juttua, että meillä saattaisi olla jotain. Jep, ensimmäinen aihe, katsotaan kuinka paljon pysytään aiheessa. Onko meillä mitään sanottavaa aiheesta? Kaverit, kaverisuhteet, kaveruus, joku tällainen. Joo. Kaverit voisi olla hyvä title episodilla. Joo, ja tosiaan
koska Metsillä ei tunnetusti kavereita ole, niin Hannes on tänään se haastattelija. Kyllä. Ja vähän niin kuin sitten se asiantuntija, eikö vaan? Joo, ekspertti. Teillä on kyllä niin helvetisti kavereita. Jep. Molemmat ollaan sellaisia todella sosiaalisia ja paljon kavereita omaavia ja hyvin kavereihin yhteyttä pitäviä tyyppejä. Jep. Viestittelen kaikille säännöllisesti. Itselläkin tulee säännöllisesti kerran vuodessa laitettua jotain. Se on ihan hyvä tahti tai kerran vuosi. Hei, jolla on nähty pitkään aikaa, pitäisikö käydä pizzalla? Jep. Ei vaan. Joo, toi on kyllä mielenkiintoinen aihe. Ne on monesti, tai monelle vaikea asia, kaverit. Musta tuntuu, että mulla ei ollut hirveän sellaisia vakavia kaverisuhteita oikeastaan, niin kuin, tai siis semmoisia, tiedätkö, ala-astetyyppisiä, tai mulla oli ala-asteella sellaisia niin paras kaverityyppejä ehkä, mutta ei niin kuin, oikeastaan sen jälkeen on muodostunut hirveästi uusia sellaisia. Jep. Että se kavereiden muodostus on monesti niin kuin vaikea aihe. Jep. Se on mullekin ollut vaikeaa viime aikoina. Varsinkin just nuorena aikuisena tuntuu, että kaikki vähän ehkä etsii itseä, eikä tiedä kuka on itse, niin sitten ehkä hankala löytää sellaisia tyyppejäkin. Tai on hankala tietää, millaisten tyyppien kanssa haluaa hengätä taas silleen. Mutta mulla olisi kysymys heti alkuun aiheeseen liittyen. Aika paska kysymys, mutta kaikki on kuullut tämän varmasti joskus, niin onko sulla paljon kavereita, Tuomas? Toi kyllä vähän äsken tossa jo tuli, mutta... No, siis kyllä mä sanoisin, että mulla on kavereita aika paljon. Siis niin paljon, että en pysty pitämään kaikkiin hyvin yhteyttä. Mutta mulla on siis käytännössä suuri osa mun kavereista ei ole hirveän hyviä kavereita. Jep. Että mulla on tosi paljon työkavereita ja kuorokavereita. Kuorokaverit on kyllä hyviä tyyppejä kaikki, mutta en mä erityisen läheinen ole muutaman niiden kanssa. Jep. Ja niin, niitä on kyllä semmoisia työkaveri, läheiskaverit, joka ei ole välttämättä sellainen, jonka kanssa saat joka viikko. Jep, kavereita, niin sellaisia... mutta ei ystäviä tai jotain. Niin, ehkä sen voisi sanoa noin, että mulla on paljon kavereita, mutta tosi vähän ystäviä. Ja Jep. ehkä ystäviä haluaisi enemmän. Jep, niinpä. Musta tuntuu, että tämä on aika perus aika monella. Niin kyllä, sellaisia hyvän päivän tuttuja riittää, mutta ei sitten sellaisia tyyppejä, jotka haluaa olla aktiivisesti sun elämässä tai hengailla sun kanssa aktiivisesti tai sellaisia tyyppejä, jotka sä kutsut sun intiimeille syntymäpäivän juhlille, jossa sä vedät perseet. Jep, missä vedetään perseet, aika lailla siinä. No ei oikeasti ihan kavereiden kanssa voi vetää myös perseet, mutta Jep. sellaisten hyvien ystävien kanssa ehkä sitten vähän enemmän semmoista, no joo, en mä tiedä. Musta tuntuu, että jos miettii itsellä hyviä ystäviä, niin suuri osa on lapsuudesta, just jostain ala-asteelta. Tai vaikka minä ja sinä, eihän me silloin oltu frendejä, mutta ollaan me tunnettu kuitenkin ihan penskasta asti samassa kylässä. Joo, oltu. No siis käytännössä ollaan tiedetty toisemme, mutta ehkä eka kerran hengattiin yhdessä joskus yläasteella. No tuntuu, että suuri osa on just jostain kautta, mutta toisaalta niinhän se on niin. Väkisin kyllä siellä asunut, niin kaikki ketä on tuntenut, niin on ollut samassa paikassa. Niin näinpä. Asunut tuntuu, niin vähän aikaa missään muualla, että täältä olisi vielä kerennyt hirveästi. Joo, musta tuntuu, että mun hyvät kaverit on pääasiassa Oulusta ja Intistä. Nämä läheisimmät kaverit. Mikä on absurdi juttu silleen, että okei, että tässä on kuitenkin kohta 5 vuotta mennyt ja ei ole hirveästi sen jälkeen, ei ole 4 vuotta mennyt Intin jälkeen, eikä ole silti hirveästi uusia hyviä kavereita tullut. Että. Mutta aikuisena on vaikea tehdä. Jotenkin kaikilla on kiire, kaikilla on töitä, kaikilla on harrastuksia, omia menoja, jotain tällaista. Ja koska se, että saa oikeasti hyvän ystävyyssuhteen, niin vaatii aikaa. Tai ainakin niin mä näen, että ystävyyssuhde on vaan käytännössä kuin hyvin teille klikkaa, kuin hyvin samoja juttuja, mistä te tykkäätte. Ja sitten kuinka paljon vaan vietitte aikaa yhdessä. Niin. Aika lailla. Siis ihan 100-0 ja nuorena se on paljon helpompaa, koska sä oot koulussa. Jep, ei sun tarvitse tehdä mitään koulukäytännössä, se vaan automaattisesti. Siinä sä vaan vietät koko ajan aikaa. Niin ja sut pakotetaan olemaan niiden kanssa koko ajan, jolloin sä automaattisesti etsit kavereita ynnä muuta sieltä joukosta ja juttelet jatkuvasti uusille tyypeille. Mulla saattoi olla silleen, että mä tulin aika hyväksi kaveriksi jonkun vaan siksi, koska me pelattiin samaa kännykkäpeliä, vaikka meillä ei ollut hirveästi mitään muuta yhteistä. Niin toi oli kyllä hauska, kun
mun yläasteikänä, niin mä tyylis sain ekan mobiilipuhelimen joskus kutosluokalla, niin sit koko yläaste meni niiden mobiilipelien pelaamisessa. Ai et, hype. Oli kyllä aika. Oliko sulla legendaarinen Nokia lestakapula? Mulla ei ollut siitä. Mun eka älypuhelin oli Samsung Galaxy Mini. Okay. Se oli kyllä paljon parempi kuin se lestakapula mun mielestä. Että, joo. Siinä oli niinku siis... Ja niinku fiisteli alusta asti. Joo, siinä oli Android ja siihen sai siis paljon enemmän kaikkia pelejä ja siinä oli mun mielestä se paremmin näyttö. Joo. Sillä Nokian kapulassa niin siinä oli sellainen näyttö, mitä piti painaa niin kunnolla. Ja niin olikin. Oliko se joku kynä? Olisiko ollut joku tommonen setti? Mutta siis semmonen, niin kuin, joka toimii tosi huonosti verrattuna sit näihin nykyaikaisiin. Legendaarinen lista. Sitten se mun Samsungi toimii aika paljon paremmin. Mutta toki oli silloin oli kaikilla muilla sit vielä parempi. En ollut hirveän rikkaasta perheestä, niin mun kännykkä ei ollut mikään paras. Puhelinpelit, varsinkin yläasteella aina välkällä hakkas, vaan puhelinpelejä ei ollut mitään tekemistä. Niin se oli silloin niin uusi juttu, tiiätkö, että kaikki voi pelaa. Toki oli jotain, tiiätkö, Nintendo 3DS ehkä. Mutta olit aika nörttikö tuot kouluun semmoisen. Ei pysty puhelimella ihan fine pelata, mutta siis kaikilla on puhelin. vahingossa, niin ai. Jep, siis nykyään varmaan sama, että tyylin kaikki pelaa siellä niillä puhelimilla. Joillakin on semmoiset vähän isommat puhelimet ja sitten kuitenkin se on se nörtti, joka tuo se Steam Deckin tai Wiiin sinne. Switchi tuli. Jep. Olisi just hype Switchi koulussa ja hakkaat vaan välillä. No se olisi kyllä kova. Tai Steam Deck, mieti. Siellä, mikä se peli, jos se, mitä sä pelasit joskus? Isaac. No just jotain tollasta, niinku törkeä jees vaan siellä välitunnissa. Dead Cells on kans hyvä, joo. Jep. Mutta just jotain Isaacia tai Dead Cellsia, niin hullu jees pelaa vaan välkällä. Jep. Mutta onhan se nörttimuovi ehkä, että niinku pelkästään pelaamisen tuo oman laitteen. Jep. Siis me pelattiin, tosta Isaacista tuli Amiksissa aina Isaac. Meillä oli tyyli suurin osa tunneista ATK-luokassa. Niin, se oli hyvä siinä tunnilla vaan hakkas Isaac. Meitä oli aika monta äijää, kaikki pelattiin Isaacia ja se oli joka tunti aina sama hakattiin. Aika hauska kyllä. Produktiivista. Mä muistan, mä pelasin sitä web-browserissa toimivaa kynäriä CS. Onko CS:stä joku web-versio? On joo, kyllä musta tuntuu, että 1.6 on. Tai joo. Mutta joo, sitä pelattiin kyllä myös yläasteella, mutta mä olin lukiossa ja meillä ei ollut vielä mitään näitä sähköisiä kursseja. Mä olin just siinä väliinputoajia ikäluokassa, jolla ei ollut mitään sähköistä YO-koetta teemässä. Niin aika harvoin sitä tuli oikeasti pelattua, mikä on helvetin hyvä juttu, koska tuli ehkä opittua sitten enemmän juttuja. Niinpä, jep. Tarinaopetus, että kansi opiskella, koska se on parasta, mitä sä voit koulussa tehdä. Aika lailla, vissiin sen takia sinne mennään. Tai jotkut menee siihen ryyppään. No siis en tiedä, jotkut menee ryyppään, jotkut menee pelaamaan pelejä, mutta oikeasti niinku mistään muusta kuin opiskelusta sieltä sä et saa valueita, paitsi että ehkä jos sä teet uusia kavereita. Ne on tosi arvokkaita. Jep, kyllä. Josta päästään takaisin aiheeseenkin. Jep, mä halusin tämän aiheen jotenkin ollut relevantti lähiaikoina, kun muuttanut Oulusta Helsinkiin. Nyt reilu puoli vuotta ollut ja koittanut täällä saa kavereita. Niin mä tiedän, mielenkiintoinen. Joo, ehkä sä voisit kans kertoa, että millaisia kavereita sulla on ja onko sulla paljon? Niin. Kyllä mä vaikka, että kavereita on tullut ajan myötä just eri kouluista ja silleen. Mutta suuri osa just kavereita, sellaisia ystäviä nykyään aika vähän. Enkä mä kaipaa paljon, enkä mä koe, että mulla pystyisi samaan aikaan olla kovin montaa sellaista ystävää, kehen mä pidän yhteyttä eikä tänään säännöllisesti. Mut sitten toisaalta, jos on joku vanha ystävä, kenen on ollut pitkään ystävä, niin en mä tiedä. Vaikka ei vuoteen näkisi, niin se on aina hauska nähdä pitkästä aikaa, niin kai nekin on vielä ystäviä, ja totta kai on, ei siinä. Niin näinpä, joo. Siis voi olla myös niinku hyviä ystäviä, joita ei vaan näe hirveästi. Jep. Sit ne on vaan niinku, pääsee tosi nopeasti niinku kuitenkin sille deepille levelille keskustelussa. Sä vähän niinku tunnet, vaikka sä et tapaakaan vähän aikaa. Jep. Ymmärrän ton pointin hyvin. Onks mä sun hyvä ystävä? Kyllä mä sanois. Podokin tuli äänittäin. Ai. Kiitos, säkin oot mun hyvä ystävä. Aika tällainen... Ja siinä oli episodi. Joo, ei vaan. Verhotkin. Joo, sulla ei oo sit varmaan, onko sulla työkavereita? No siis, joo, työkavereita. En mä niitä vapaa-ajalla koskaan näe.
Joo. Mutta toimistolle kun mennään, niin ihan hauskaa aina jutella. Niin jep. Mulla oli vähän silleen tää nykyinen firma, missä mä olin, niin oli silleen tosi hauska, että oikeasti mun työkaverit, niin niistä tuli myös aika hyviä kavereita mun mielestä. Että me hengailtiin kyllä lähes viikoittain niin työajan ulkopuolellakin. Toki tosi usein niin liittyi esimerkiksi dartsi heittoon ja kaljaan se hengailu, mutta niin joka tapauksessa oli aika semmoista hyvää meininkiä. Ei, toi on just lepi, jos työpäivän jälkeen lähtee vaikka bisselle tai dartsille tai jotain työkavereiden jälkeen. Ja kyllä mä veikkaan, että jos olisi itselläkin semmoinen työporukka, missä olisi toi kulttuuri, niin ihan mielellään niin se olisi hauska. Jep. Ja nyt tosiaan siis tätä firmaa, missä mä oon, niin jo ajettu alas ja mä oon vikatyyppi siellä, mutta siltikin me ollaan sovittu vielä, että mennään ensi viikolla heittää dartsia. Että niinku nice. Ehkä harvemmin niinku työporukoista tulee tollasia, jotka niinku pitää yhteyttä jälkeenkin päin. Mutta mun mielestä se on tosi siistiä kyllä. Että jep. Ja tossa just toimista puhut, että hyvät frendit on vaan sellaisia, kenen kanssa oot viettänyt pirusti aikaa. Niin työkaverit on just hyviä, kun sä teet töitä niiden kanssa, niin siinä tulee automaattisesti vietettyä aikaa. Ja sitten jos teillä vaan klikkaa, niin sitten on tosi helppo lähteä pissille sun muuta. Niin näinpä. Sitten jos juttu lentää duuniskin lounailla ynnä muuta, ja kun duuni ei yleensä halua vetää silleen hirveän vakavalla naamalla 247, niin sitten jos siellä lentää hyvin läppä, niin todennäköisesti pidätte ihan hauskaa sitten, kun te menette sinne pikkujouluihinkin kanssa. Jep. Siinähän sitten bondaa ihan hyvin. No on kaikista legendaarisimpia jotkut firman pikkuilut tai jotkut. Pääset pitkästä aikaa. Tai varsinkin, jos on hyviä työkavereita, ketä näet joka päivä juttu luistaa, mutta ette koskaan hengaa vapaa-ajalla. Sitten kun kerran 2 vuodessa jotkut pikkujoulut, missä pääsee niitten kanssa kaljalle tai muuten vaan mitään hauskaa, niin se on kyllä aina eeppistä. Jep, mutta kyllähän toisit tuo taas ongelmia kanssa, että esimerkiksi työkaverit, jos ne on liian hyviä kavereita, niin mieti että sä oot sun pomon kanssa tosi hyvä kaveri ja sit sen pitää antaa sulle potkut. Jep. Niin okei, joo. Osa varmasti pystyy miettimään silleen, että ei tässä ole mitään henkilökohtaista, että tää on vaan niinku business decision, että mä olin paska työntekijä ja mulle piti antaa nyt fudut, että eipä se ton vika oo ja pidetään vielä yhteyttä ja näin. Mutta mä sanoisin, että aika harva pystyy ehkä tuohon. Niinpä. Se on ihan vitun nihkeä tilanne. Siis niin, nimenomaan just joku niinku lomautus, niin ei kyllä se on, jos omalle kohdalle tulisi, niin se olisi niin iso hitti, että en mä kyllä välttämättä pystyisi enää niin pitää yhteyttä välttämättä. Jep. Et sinällään niin tosi fragile ja oikeasti työyhteisössä ei voi olla yhtä vapaasti, mitä niin sit esim. Oikeiden kavereiden kanssa. Niin on, koska sun pitää aina olla vähän se working fasaadi päällä. Jep, vähän niin kuin meillä on aina tässä podissa. Jep. Ei vaan, täällä me yritetään olla ihan no filter, mutta niin toissahan sun pitää olla aina vähän semmoinen asiallinen. On siinä aina semmoinen mode, että se mene kalsarit jalassa töihin. Niin, näinpä. Siis en mä kyllä kaverillekaan mene kalsarit jalassa, mutta joo. Kyllä töissä pitää olla aina vähän sellainen. Joo, mä oon ihan kiitollinen siitä. Jep. Mistä sun mielestä sit... Niin, siis jos sä mietit tällä hetkellä hyviä ystäviä, missä sä oot niinku tavannut ne? Just puhuttiin, että me ollaan tiedetty tyyli aina. En mä muista, miksi me alettiin hengaa, mutta ollaan tunnettu pienestä. No siis me tavattiin tyyli yhteisen kaverin kautta muistaakseni. Käytiin kaupassa jonneiltiin jotain. Teetkö ostamassa ESC? Jep. En mä edes muista. Jotain tollaista turhaa. Joskus silloin, kun sä olit Intis, mä alettiin hengaa enemmän, mutta en mä muista miksi. Se vaan jotenkin tuli. Jos mä mietin mun hyviä ystäviä, niin mitä mä oon tavannut, niin kaverin kautta. Naapuri. Koulu. No tossapa noin oikeastaan. Joo. Kaikki on kyllä kaverin kautta tai koulusta. Joo. Mulla on ehkä niinkö... Joo. No jäbä mä sanoisin, että kaverin kautta. Jep. Sitten koulu ja intti ehkä. Jep. Ja inttikin on semmonen, missä varmasti itsellä nyt ei mitään pysyviä frendejä, mutta siellä varmasti helposti. Siellä vietetään vitusti aikaa yhdessä. Struklataan yhdessä, niin kyllähän siinä niin väkisin. Niin näinpä. Joo. No Intis joo tulee parhaat kaverit, kun teet sä rynöät siellä joo. Niin jep. Siinä kyllä tulee. Niin, et sä voi aamuilla viikkoa me tässä jonkun kanssa ilman, että teistä tulee edes vähän kavereita siinä. Niin näinpä. Mutta siellä toisaalta kaikki on vähän sellaisia kavereita. Että
ei välttämättä niin sitten tuu pidettyä helposti yhteyttä. Toki kertausharjoitukset siinä mielessä jees. Onko käynyt kertaan? En oo, mutta odotan innolla, jos tulee. Noniin. Saa nähdä, että onko mä vaan niin looseri, että ei tuu. Jep. Mutta eipä sitä voi tietää. En oo itekään, eikä mä olin toimistohommissa, niin ei mun mielestä pitäisi edes pystyä tulla mulle. Kyllä niitä saattaa tulla vielä. Teillä on kuitenkin tärkeä sodan-ajan tehtävä niin toimistohenkilöilläkin aina. Että. Se on hyvä kertaa, että miten näppäimiä näpytetään. Muistaakseni aika iso osa kouluttajista, niin kuin, eikö siis näistä, en siis oikeasti tiedä, mutta käsittääkseni niin aika iso osa toimistohenkilöistä, jotka on kuitenkin saanut niin sen koulutuksen, niin on sitten niitä henkilöitä, jotka opettaa C-miehiä, jotka tulee sitten sota-aikana kouluttautumaan. Okay. Joo. Mutta joo, se on kyllä mielenkiintoinen paikka ja siellä tulee helposti kavereita, joiden kanssa hengaat sitten 247. Todellakin. Jos miettii, että nyt mä oon reilu puoli vuotta asunut täällä, mistä saanut kavereita ja mistä aikuisena kannattaa lähteä hakemaan kavereita. Jos pitäisi antaa itselle vinkki reilu puoli vuotta sitten taaksepäin, niin aika pahaa, koska no varmaan netissä on helpoin, mutta samaan aikaan mä en haluaisi suositella, että netissä kavereita, koska se on jotenkin perseestä. En mä tiedä, kavereiden tekeminen on varmaan aina perseestä, jos sun pitää tehdä kavereita silleen, että sä koet, että sä tarvit kavereita. Sitten kun sulla on kavereita, niin sehän on vaan feedback-loopi, sä tapaat kavereiden kautta lisää tyyppejä ja tutustut niihin. Sittenhän se on easy. Mutta netissä se on tosi numbers game ja musta tuntuu, että se on täysin tuuristakin, että tuleeko sieltä vaan hyvää tyyppiä. Mäkin oon varmaan tavannut täällä 10 tyyppiä netistä muuten jälkeen. Ehkä 2 niistä on vielä kavereita. Jep. Joo, mä en ole ikinä kavereita tavannut netistä oikeastaan. Kyllä se jotenkin, mä oon käyttänyt kaverihaku.net ja sitten Jodeli. Molemmat on ihan hyviä niin kavereiden tekemiseen. Siellä voi valita alueen ja tälleen. Voiko valita kiinnostuksen kohteita tai jotain sellaista? Kaverihaku on semmoinen aika vanha-aikainen sivusto. Sä vaan kirjoitat sinne postauksen, laitat sun iän, sukupuolen ja sijainnin niin paikkakunnan. Joo. Jos sä voit ottaa sähköpostilla toiseen yhteyttä. Okei. Se on aika okei. No, siis, toi on kyllä aika. Jos joku suostuu käyttää sähköpostia, niin sä tiedät, että se ei voi olla niinku ihan vitun täysin kallua. Niin, tiedätkö, sinne laitetaan, että hei, huomasin ilmoituksenne kaverihaku.netissä. Olisi mahtavaa käydä ulkoilemassa yhdessä. Ystävällisin terveisin. Tuomas. Sitten puhelinnumero ja sähköposti. Joo, just tällä. Vähän niinku formaali meininki ehkä voi tulla tollasesta. En mä tiedä. Voiko sähköpostissa siis laittaa semmosia niinku smootteja viestejä? No siis käytännössä mun ikäluokassa, miten kaverihaussa toi toimii, jos laittaa sähköpostiin, niin sille, että sä siinä ilmoituksen kohdalla, että lähetä viesti, niin sitten kun sä lähetät sen viestin, niin sinne tulee sähköposti, niin se näkee, että se on tähän ilmoitukseen vähän niin kuin lähetetty se viesti. Niin sä vaan kirjoitat, että lisätäänkö snapista on mun snap. Okay. Sounds good. Oon mä muutaman kanssa sähköpostissa jutellut vähän ennen kuin ollaan lisätty, mutta yleensä se on vaan, että lisätään saman tien snapista tai vaihtaa numero tai jotain. Mun mielestä on aika vastuutonta käyttää snappia tai telegramia tai whatsappia, että Signal. Signal pitäisi Okei, mutta tuolla taktiikalla ei varmaan saisi kavereita. Paitsi ehkä muita nörttejä. Niin, muita turbonörttejä. Mutta se on jotenkin, just tuossa kaverihaussa, niin sä voit laittaa sinne, mikä sua kiinnostaa, millainen ihminen sä oot, mitä mielenkiinnon kohteita. Sä voit nähdä sitä tyyppiä. No okei, toi on ensimmäinen ongelma. Moni juttelee vituusti, mutta sitten ei koskaan näe. Mä en tiedä mikä juttu siinä on. Jotenkin kun sä netissä haet kavereita, ketkä haluaa kavereita, niin tuntuu, että siinä on tosi paljon tyyppejä, ketkä haluaisi kavereita, mutta ne ei koskaan ole mennä näkemään. Ehkä siinä pyörii sitten ne samat tyypit. Niillä on social anxiety ja ne ei osaa kommunikoida muuta kuin puhelimen välityksellä. Jotain tollaista tyyliä. En tiedä, joo. Siis oikeasti kommunikointi, se on törkein tärkeä juttu niin muutenkin kuin puhelimen välityksellä. Ja musta tuntuu, että tosi monet vähän niin juuttuu siihen puhelimeen. Vaikka asuu yksiössä ja juttelee jatkuvasti jossain Discordissa vaan, niin siinähän niin jää semmoinen normaali ihmisinteraktio aika monesti välistä. Jep. Se voi vähän niin vaikeuttaa sitä, että tuntuukin awkwardilta, kun on face to face jonkun kanssa. Jep. Ja se on vaan feedback loopi, sulle ei kavereita,
niin sä et saa kokemusta sosiaalista tilanteesta, niin sit se menee pahemmaksi. Negatiivinen, jep. Ja samalla toiseen suuntaan, jos sulla on paljon kavereita, sä oot paljon sosiaalisissa tilanteissa, sit sulla koko ajan paranee sosiaaliset taidot, ja sit se on vähän helpompaa, ja sit sä oot helpommin kavereita. Mutta joo, mä kyllä koen, että kaverit on molempia suuntiin ihan vitu feedback loop. No siis kaikki asiat on feedback kaikki loop. on, jep. Siis feedback loopit, no on ihan helvetin tärkeitä. Onko tullut Atomic Habitsissa vielä feedback loopit? On. Joo, siellä on, mikä se on, Q. Sitten on se ei muista. craving, response ja reward. Jep, jotenkin tolleen. Eli jokaisessa tavassa, mitä käytät, on ensin niin semmoinen vihje siihen, joka saa sut ajattelemaan jotain asiaa. Sitten on halu, eli sä haluat saada sen rewardin siitä asiasta. Jep. Ja sitten se itse teko ja sitten se itse reward. Ja kaikki on tärkeitä ja niitä pitää vähän niin kuin miettiä sille eri tavalla. Joo, Atomic Habits, hyvä kirja. Saatettiin mainostaa aikaisemmin kesken tällä hetkellä vielä kyllä. Ehkä, en muista ollaanko puhuttu, ollaan saatettu, mutta varmaan top 3 kirjaa, jos pitäisi suositella jollekin random ihmiselle vaan. Joo, ei meitä on kyllä tykännyt nyt, lukenut hetken aikaa, joo. Jep, vitu hyvä, mä oon lukenut se joku pari kertaa. Joo, ja sitä voi käytännössä niin käyttää melkein mihin vaan kavereiden hausta, vaikka tiskien tekemiseen. Jep, en mä tiedä, mun mielestä se on super powerful skill osata rakentaa habits, tapoja. Niin, hyviä tapoja. Hyviä. Ja hukata huonoja tapoja. Että vaikka röökin poltto, niin sä voit hukata sen niillä opeilla, mitä sulla on. Jep, tavallaan kun sä ymmärrät, miten habits, tavat, jotenkin tapa ei sovi suomeksi mun mielestä. Mutta jotenkin kun sä ymmärrät, miten tavat toimii, niin paljon helpompi rakentaa hyviä, just ymmärtää, miksi sulla on itsellä huonoja tapoja. Ja se ei oikeesti, mä koen, että se ei edes vaadi paljon efforttia rakentaa hyvää tapaa, jos sä ymmärrät, mitä se tapahtuu ja osaat kikaat, mitkä toimii sulle itselle. Niin. Vaikka itse on aika paljon kokeillut rakentaa eri habitteja ja tavallaan miettinyt sitä, mikä mulle toimii sun muuta, niin aika helposti mä omasta mielestä pystyn nyt rakentamaan uuden habitin, jos mä haluan. Niin, jep. Ja se on powerful, koska muutos tulee pienistä jutuista. Niin kyllä, siinä pystyy niinku kehittämään itseään aika hyvin. Tämä meni vähän tämmöiseksi self-helpiksi. Mutta eikö kavereiden hankkiminen, niin se on vähän semmoista self-helppiä? Se on aika self-helppiä. Sulle tulee parempi mieli, sä saat sosialisoitua ja näin edespäin, sit kun sä oot kavereiden kanssa. Että se on ihan tärkeä juttu. Jep. Mutta joo, mulla oli joku juttu, mitä mä olin löytämässä. Niin, siis mä ränttäsin siitä, että moni juttelee, mutta ei halua nähdä. Niin sit kun sä näet, niin sekin on aika käynyt useamman kerran itselle. Sä tapaat jonkun eka kerran. Teillä on hauskaa, teillä on yhteisiä mielenkiinnon kohteita, bla bla bla. Sitten tosi monesti se juttu vaan jää, niin kuin ette näe koskaan uudestaan. Sitäkin mä oon miettinyt, mistä se johtuu, mutta kun mä sanoin, että se on aika tuurista, että kun hyvin tyyppejä sä löydät, niin jotenkin se pitää olla molemmilla, vaikka teillä klikkaisi hyvin, niin pitää olla molemmilla just sillä hetkellä aikaa ja nähdä uudestaan ja mielenkiintoa nähdä uudestaan. Se on pikemmin puuttuu, niin ei se vaan toimi, vaikka teillä olisi kuin ihan hauskaa se yhden kerran. Niin, ja varmasti vähän niin kuin deittailussakin niin pitää olla molemmin puolista se halu, tai niin kuin, että pitää olla molempien mielestä hyvä meininki. Jep, todellakin. OK, oli hauskaa niin kuin käydä kaljalla tai keilaamassa tai urheilemassa tai whatever. Mutta sitten jos toinen oli silleen, että en mä nyt tiedä, muut kaverit on parempi. Jep. En mä tiedä oikeasti vertaileeko kukaan hirveästi niiden kavereita, mutta kyllähän sitä alitajuntaisesti varmaan hengaa eniten niiden parhaiden omien kavereiden kanssa, ketkä on available. Varmasti. Niin sitten ehkä voi olla just tommoista, että okei, no oli ihan jees, mutta en mä nyt tiedä, mä mieluummin menen ensi kerralla noiden toisten tyyppien kanssa teemassa. Jep. Mutta joo, kavereiden tekeminen kyllä muistuttaa paljon deittailua. Tosi paljon samaa. Niin, no siis kyllähän se on käytännössä sama asia. Mutta siis se romanttisuus vähän niinku puuttuu niin, siitä, että sit se on. Jep. Mut sit pari vinkkiä, mitä on huomannut, että jos haluat netistä tutustua, niin ihmisiin, jotka on vasta muuttanut paikkakunnalle, paljon helpompi, koska niillä ei siellä vielä ole kavereita, joten niillä on aikaa, ja niillä ei ole kavereita, joten niillä on vitusti motia sopia juttuja ja nähdä sua. Semmoisia on paljon helpompi tutustua, ketkä on vasta muuttanut paikkakunnalle. Tai paljon helpompi rakentaa niin pidempi kaverisuus sellaisten tyyppien kanssa omasta mielestä. Ja sitten toinen, jos teille klikkaa ekalla kerralla kun näette, niin sopiikaa heti joku niin yhteinen harrastus tai joku juttu, millä te näette, että
ei tarvii niinku joka kerta nähdä vitusti efforttia ja miettiä, että mitä me tehtäisikö. Ottakaa joku harrastus tai joku, että te näette muutaman kerran sen parissa. Niin siinä pääsee rakentamaan sitä. Niin, että jos ekalla kerralla kun tapaatte vaikka niin siis miettii, että haluaa hankkia kavereita paljon, sitten hakee just netistä jonkun tyypin, jonka kaa menee ulos, niin sitten heti vaikka siinä ekalla tapaamisella miettii, että ei vitsi, että olisi siistiä alkaa harrastaa jotain lajia X, niin sitten sovit, että ei vitsi, mennäpä ensi viikolla, katsotaan, tästä voisi tulla se meidän yhteinen juttu. Jep. Sitten ei valmiiksi tarvitse välttämättä edes olla sitä yhteistä juttua, kun niitä voi rakentaa. Niin, todellakin. Just vaikka yhden tyypin kanssa, kehen täällä tutustunut, niin juteltiin muutama päivä, sitten lähdettiin bisselle, sitten sovittiin, että lähdetään pelaamaan sulkapalloa. Sitten ensi viikolla mentiin sulkapalloa, sitten oltiin, että mennään ensi viikollakin. Sitten mentiin uudestaan, nyt me käydään viikoittain sulkapalloa. Ja tavallaan sitä kautta me just juteltiin tosta ja ajateltiin, että koitetaan tota kautta niin rakentaa jotain. Ja toimi vitu hyvin. Ja nyt aina muutenkin välillä tehdään muuta. Jep, käytiin vaikka patikoimassa ja muuta. Jep. Ja, toki mä en ole ikinä hänen kanssaan pelannut, mutta sä oot vähän niinku linkannut mut siihen suuntaan kanssa. Ihan hauska. Jep. Mut joo, ehkä monesti niinku jos tapaa kaverin kautta kavereita, niin sit se on helpompaa. Niin jo. Totta kai. Vähän niinku varmaan joku matchmaker. Jep. Niinku deittailussa sit. Ja sit kun sä tapaat, jos mä tapasin vaikka sun kaverin, niin se on jotenkin jollain psykologisella tasolla paljon helpompi tavata kaverin kaveri, entä tavata täysin randomin netistä. Vaikka mäkin olen tavannut aika monta tyyppiä täysin randomin netistä, ei ole koskaan mitään tapahtunut, mutta mä en tiedä, jotenkin se vie enemmän voimia nähdä joku, tiedätkö. Vaikka se luottaisi, että on hyvä tyyppi, että jutellut, niin on siinä eri tavalla jotenkin sopia. No mä silti sanoisin, tuntemattoman ihmisen kanssa. Tuossa varmasti niinku riippuu tosi paljon siitä, että miten paljon sä vaikka luotat siihen sun kaveriin, että minkälaisia kavereita sillä on ja minkälaisia... Siis niin lähtökohtaisesti, jos luotat kaveriin ja sun kaveri kehen luotat, niin tyypin, niin lähtökohtaisesti se on hyvä tyyppi, ainakin. Mä sanoisin, että mä tiedän myös tyyppejä, jonka kavereista mä en osaisi olettaa yhtään mitään. Että mä tiedän tyyppejä, jonka kaveri saattaa olla ihan taas salaliittoteoreetikko, vakava äijä, joka yhtäkkiä on silleen, what the fuck, tai niinku sellainen, että ei kaikkeen niinku, kaikissa tilanteissa toi ei ehkä mene ihan noin myöskään, mutta niinku suurimmassa osassa tilanteissa, joo. Että kyllä mä niinku sanoisin, että jos mä tapaan jonkun sun kaverin, niin okei, todennäköisesti se on ihan hyvä äijä. Meillä on about samanlaisia kavereita muutenkin ja näin edespäin, mutta sitten niinku joillakin voi olla vähän erilainen kaveriskaala. Joillakin voi olla vaikka vähän huonommissa piireistä kavereita. Että Jep. Jotain ihan huumeiden totta. käyttäjiä, en mä tiedä. Ihan totta toikin, jep. Näin se on. Näin se on. Pidetäänkö tauko? We have been spoken. Pidetään vaan tauko. We back. Keitettiin kuppi kahvi. MP-muumimukit. Siis mä oon vähän huomannut, että musta on ehkä alkanut tulee NPC, kun mä oon miettinyt tässä muumimukeja. Niin siis mitä vittua, toi ihan nimenomaan playable character moment, kun alat keräilemään muumimukeja. Se ei ole playable character moment, vaan main character moment. Main character, joo, nimenomaan. Mutta mun mielestä toi main character ajattelu on perseestä. Pitäisi nimenomaan ajatella, että playable ja non-playable character. Koska meitä on aika monta täällä. Ei kaikki voi olla main character. Mut kyllä mä oon niinku oma elämän main character kuitenkin. No ok, oman elämän main character. Jep. Fair. Aika main character homma muumimukit ja sit vielä tällainen Ikean puutarjotin. Kyllä, puutarjotin. Ei oo sohvapöytää, niin puutarjotin tossa. Toimii niinku kahvipöytä. Mut yhdestäkään muumimukista en oo senttiäkään maksanut. Kaikki on joltain lahjaksi joltain perheeltä tyyliin saanut. No se on hyvä. Oikein hyvä. Sitten se on täsmälleen sama tilanne kuin meikällä, mun mielestä. Jep, perus. Meitsillä on yksi semmonen 100 € muumimuki muistaakseni. Miltä näyttää 100 € muumimuki? Se on sellainen ruskea nipsu. Okei. Ruskea nipsu. No niin. Onko se muuta kuin nipsu? Ei, mutta se ei varmasti siis myisi niin kallilla. Tai en tiedä myykö enää edes niin kallilla. Mutta mä oon siis käyttänyt sitä tyyliä ihan lapsesta asti, niin ei ole varmaan arvo pysynyt niin paljon, mutta kyllä sit varmaan jotain enemmän saisi, mitä se maksoi silloin, kun se osti. Mitä noin maksaa? 16 €?
Mun mielestä perusmuimukit on 20 uutena. Joo. Ehkä ne on noussut. Niinkö kaikki. Inflaatio saatana. Mutta tollaista on hyviä lahjoja, varsinkin jollekin nuorelle äijälle. Vitut, minä ostan itse mitään kahvikuppeja. Siis nimenomaan ihan täydellinen. Ja jos ostaisit, niin sä ostaisit niitä vitun paskoja Ikea. Niitä, mitkä ei pysy edes vittu pystyssä. Niin, whatever. Siis niitä huonoja ostaisit. Niin ihan täydellinen lahja vanhemmilta tai joltain sukulaisilta ostaa jotain tämmöistä. Niin jo. Se on yllättävän paljon helpompi sit, kun sulla on valmiiksi se yksi pannu muuttaa siihen omaan kämppään. Et ei tarvi niin paljon huolehtia siitä, että jep. Okei. Tai niin se budjetti, mitä sä tarvitsit, kun sä muutat omille, niin on aika paljon pienempi. Sekä muuttaa eka kertaa omille, siinä on ihan hulluna, mitä pitää ostaa. Ei sitä edes tajua. Jep. Siis oikeesti niin 2 tonnin sohva, 2,5 tonnin töllö. Siis mitä vittua? En mä tiedä, mihin ne rahat vaan meni. Niinkä. Siis Herman Millerin tonnin tuoli. Juu. Siis oikeesti 6 huntin pöytä. En mä tiedä siis. Miten kotoa muuttavat pystyy tähän? Jep. Help me with budgeting. Voi vittu. En ymmärrä. Sitten puuttuu ne kahvikupit. Joo, ei itse asiassa Metsi kun muutti kotoa silleen, että mulla oli pelkkä patja ja tietokone siellä kämpän lattialla. Kaikki tarvittava. Sitten eka kertaa uudesta kämpästä lähdin kauppaan, niin ostin pannun ja ruokaa ja unohdin suolaa ja sitten ei ilman suolaa ja ruokaa. Siitä tiedät, että on muuttanut, kun niihin ei ole suolaa. Jep, Maatonta safkaa, tosi jees kokemus muuttaa omille. Sitten unohtaa se rasva, paistaa kuivana vaan. Sitten ei ole lautasia tietenkin käsillä pannulta. Niin, paistaa kuivana ja sitten ensimmäisellä paistokerralla menee pannu pilalle. Jep, vörttiostos. Jep, todella jees. Mutta ei, elämä on oppia täynnä. Kyllä. Aina saa oppia jotain uutta. Jep, se on jännittävää, mutta eka kertaa yksin. Jep, siistiä. Näinpä. Ja kallista. Se on kyllä, varsinkin jos haluaa Herman Millerin tuolia. Tää nyt ei mun eka kämppää ollut, että ei tarvitse kaikkea tyhjästä. Mutta joo, näinpä. Äijähän muutti silloin pelkällä matkalaukulla. Joo, näinpä. Ei, helpolla on päässyt minun muutosta, kun eihän mulla ikinä mitään tavaraa ollut. Ja matkalaukussakin oli pelkästään tietokonetyyliin. Jep. Oli siellä vähän vaatteitakin. Siis ollaanko me vielä räntetty muuttamisesta tässä? Ei mun mielestä. Koska muuttaminen on ihan vitun perseestä. Niin, se on niinku yksi paski. Sä oot silleen, että okei, mä pakkaan kamat. Sitten mä roodan ne autoa, sitten me ajetaan, sitten me puraan kamat. Ja sitten mä muutan ja onnellisena uudessa kodissa. Vitut. Se niinku jotenkin, joku siinä vaan on. Se muuttopäivä on ihan vitun raskas. Henkisesti ja fyysisesti jostain syystä. Niin, no siis se edeltävä viikko on henkisesti raskas, koska sä tiedät, että sua tulee vituttamaan se muuttaminen. Yeah. Ja niin sua vituttaa se koko viikko koko sen paskan takia, että eihän se silleen niin ajallisesti edes mene kauaa kantaa niitä kamoja, mutta se on jotenkin, siinä menee jotenkin elämä paussille. Niin menee, siis kaikki semmoiset jutut, mitä sä normaalisti teet, totta kai jää väliin. Mutta siis silloin oli kyllä todella luksusta, kun ei ollut hirveästi sitä kamaa. Nykyään on kamaa ja tarvii kyllä niinku pari pakureissua ihan varmasti, että pystyy muuttaa. Jep. Ja ei se kyllä kivaa ole. Mutta ehkä siihenkin tottuu. Mä oon siis itse tehnyt muuttohommia niin työkseni ennen armeijaa. Ja siellä oli paljon semmoisia työpäiviä, että me saatettiin niin muuttaa esimerkiksi Oulusta johonkin yksi kämppä. Yleensä, toki se ei ollut niin siis ihan, se oli enemmän kalustamista eikä muuttamista. Kalustin siis Forenumilla kämppiä. Niin me otettiin kamat eka autoa, ajettiin kohteeseen, kalustettiin se mesta. Sehän on sinällään paljon helpompaa, koska eihän siinä ole mitään henkilökohtaisia tavaroita. Se on sinällään helpompia, mutta kuitenkin niin siinäkin tosi monesti tuli jotain 12 tunnin ja 10 tunnin päiviä niin konsistentisti. Jep. Niin kyllä sekin on hullu raskasta. Ja siis fyysisesti nimenomaan. Mutta toki siinä vaiheessa, kun palkka juoksee, niin se on vähän kevyempää. Jep. Mutta joo, ei. Ja se on jotenkin helpompi, kun sulla on jo oma elämä, omat tavarat siinä. Niin, joo. Siis ei mun mielestä siinä vaiheessa, kun se oli duuni, niin se oli vaan sitä raskaiden asioiden nostamista ja kasaamista. Mutta sitten omissa tavaroissa, niin no ensinnäkin aika paljon semmoista tavaraa, joka voi mennä rikki. Jep. Vitsi, vähän mukava tuota töllöä lähteä niinkö siirtää. Siis ei vittu painaa ihan vituusti ja näin ohut. Jep.
Tiedätkö, se menee poikki, kun sä vähän joku nostat väärästä kohtaa. No silloin kun nostettiin tuohon, niin vähän tuli kurvea tuohon. Joo, mutta kyllä ne on suunniteltu yleensä kestämään vähän. Niin. Mutta ei se loputtomin kestä. Ja kyllä mä sanoisin, että jos ilman laatikkoa lähdet roodaan, niin Joo, onneksi on laatikko. Laatikko on partsilla, kun mä en tiedä mihin mä saan. Se on niin iso laatikko. Että... Se on ihan muhjuu sit, kun sä lähdet viemään sitä. No. Ehkä pitää koittaa häkkivarastoa saada, mutta en mä tiedä mahtuuko sinne. Toki jos siellä on sellainen styroksi, niin kyllähän se pysyy ihan jees. Joo, on siellä styroksi. Mut joo. Muutto. Mistä sä olit sanomassa jotain, oliko? Joo, siis kyllä omien kamojen muutto, se on perseestä ja... Eikö siinä ole samaan aikaan kuin miljoona... Sori, mä puhun koko ajan päälle. Siinä on samaan aikaan kuin miljoona juttua, mitkä sun pitää hoitaa. Pitää siirtää vakuutus, pitää siirtää sähkösopparista, sun pitää joku autopaikka miettiä siinä ja... Sitten sun pitää katsoa, että mitä julkiset menee uuteen paikkaan ja sitten sun pitää soittaa äitille, että hengissä ollaan muutettu ja mitä näitä on. Joo, ja sitten niin moni eri asia voi mennä oikeasti vikaan. Et esimerkiksi mun tyttöystävä muutti mun luokse nyt tossa ja sitten niinku kaikki meni aika smoothisti tosi pitkään. Mut sit kun ajettiin niinku mun kämpille, mihin tyttöystävä oli muuttamassa, avattiin pakuovet, katsotaan, niin ei vittu pesukone kaatunut siellä. Mä olin laittanut sinne se huonosti, ja siinä kun stressissä oli kantanut niitä kamoja, eihän sitä ollut tajunnut ajatella, että ei vitsi, että toihan voi kaatua tossa. Ja no, onneksi sitten pesukone ei mennyt rikki, mutta sinne alle oli jäänyt Emman kallis imuri, ja kyllä vitutti. Ai saatan. Siinä meni aika päivä pilalle. Tai no ei mulla mennyt. Mä toki siis niinku silleen itse ymmärrän, että materia rikkoutuminen on vähän niinku semmoista, että okei, no sitä tapahtuu. Ja accidents happen, ja eipä niille mitään voi. Että no nyt pitää ostaa uusi imuri, mutta no nyt, sitten toki... Nyt niinku, saitte ostaa niinku hifi-imuri sitten tilalle. Ai, että... Niin jep, Dyson voidaan kämppä. ostaa. No mä haluaisin Dysonin, mutta mä luulen, että toinen osapuoli ei oikein innostu. Outs, kyllä Dyson joo. Dyson on paras. Multa peukku Dysonille, Dyson on. Niin, en tiedä. Pitää katsoa nyt Black Friday tulos, niin jos tulee joku hyvä. Mä luulen, että me päädytään Electroluxiin. Mutta siis meillä on jo robottiimuri, niin me tarvitaan vaan sellainen perusimuri, mitä käytetään sitten niinku suuri siivouksissa YM. Juu. Onko kova robottimuri? Onko teillä mattoja? On mattoja, joo, jonkun verran. Siis on se yllättävän jees. Se, jos haluaa käyttää sitä luutuominaisuutta siinä, niin sit pitää ottaa matot poissa, mutta siis niinku mattojen kanssa pystyy ihan hyvin robottiimurille silleen nopeasti. Jep, kätsy. Siis mä oon miettinyt pitäisikö, mutta en mä jotenkin, sen verran pieni kämppä. Niin se vähentää aika paljon semmoista pikkuroskaa lattialle, jos sä no joo, se voi olla. Mä kyllä nytkin kun katsoo, niin tää roskia vittu kämppä tää. Ihan helvetis saastainen kämppä kyllä, ei voi kieltä. Ei vaan, siis jotain, no tosta kasvista vissiin tullut jotain lehtiä tonne maahan. Joo, ne pitäis no eipä, siis oikeestihan tää on tosi siistiä, ei tässä mitään, mutta niinku siis kyllähän se vaikuttaa, se vähentää pölyä täällä kämpässä ja näin edespäin. Et kerran viikossa tyhjentää sen pölysäilöön, niin kyllä sinne aika paljon tulee. Jep. Vähän niin kuin Intis. Kaikki, jotka on käynyt Intis, niin tietää, kuinka paljon päivässä voi tulla sitä pölyä, niin sitä tulee paljon. Hullu määrä. Jep. Ja sitten kun on vähemmän pölyä, niin sulla on puhtaampi hengitysilma ennen muuta. Jep. Kyllä se on mun mielestä ihan vörtti. Eikä ne paljon maksa. Pitääkö paljon siirrellä tavaraa tai miettiä, että jättääkö nyt jotain? No mä luulen, että sun ei tarvitsisi miettiä yhtään mitään. Et ainoastaan se, että se jää johonkin johtoihin kiinni. Mutta siis kunhan ei ole johtoja missään, mihin se voi jäädä kiinni, tai ei ole tollaisia kynnyksiä. Meillä se pääsee just niin sellaisten pyykkitelineiden kynnysten yli. Okei. Mutta kyllä se siinä on kyllä vähän strugglaa, mutta sitten varmaan paremmat robottiimurit ei strugglaa niissäkään. Ja just jos ei ole mattoja, niin se on ihan täydellinen, niin tosi helppo. Joo, pitää miettiä. Mullahan menisi tonne hyllyalle täydellisesti. Jep. Joo, niin menisi kyllä. Se olisi aika kliini, sieltä vaan lähtee aina yössä. Aamuisin kun lähdet töihin, niin lähtee pörräämään ja sitten pääset kliiniin kämppään takaisin. Se on aika jees. Mutta toki siitä ei voi kyllä säilyttää yhtään mitään lattialla. Niin. Se, mutta toisaalta huono tapa. Toisaalta ihan niin, just toi, että bad habit. Nimenomaan, paskatapa pitää vaatteita lattialla esimerkiksi. Mä en tiedä itsellä sohvaa jotenkin, mulla tulee tähän nakattua monesti. Sitten mä olen, että vittu, miksi mä en nakkasin sohvalle? No, sun pitää vähän niinku miettiä sitä vihjettä, mikä niin, se on se
tekemään sen pahan tavan. Vihjaa sille, että mä oon koneella, mulla tulee kuuma, mä otan hupparin pois ja mä että mihin mä nakataan sohvalla. Pitäis nostaa perseä vielä oikealle paikalle. Sun pitää miettiä sinä hetkellä sitä vitutusta, kun sä mietit, että nakataan huppari tohon. Kyllä. Jep. Sillä tavalla se työskennellään paha tapa pois. Jep. Huhhuh. Onks miettinyt muuta Black Fridayna kuin imuuri? Mulla on itellä mietinnässä, jos ostaisin pianon, sähköpianoa, opettelisin ottaa pianoa. Jos löytyy joku hyvä alesta. Toisaalta mä ajattelin huomenna käydä tuolla joku myy jotain vanhaa vintage sähköpianoa, käy sen hakemassa 30 torista. Se on varmaan ihan siitä pianoa, mutta se näytti siistille. Oli siisti näköinen. Ei siis kyllä varmasti niin toimii ja pystyy pääsemään tuohon harrastukseen, varsinkin kun on aloittelija, niin pääsee messiin halvallakin, että eipä sitä Nordstage 3 kannata hankkia heti ekaksi pianoksi. Sitten, onko se joku hifi-piano? No se on sellainen, että ammattipiano käytännössä. No maksaa joku 3,5 tonnia. No pitikö se semmonen sitten? Se varmaan täytyy. Vähän niin kuin telkkari ja Herman Millerin kanssa sopii sisustukseen. Mä en ole uskaltanut tehdä oikein mitään researchia pianosta, kun mä itteni tiedän. Mä alan tekemään researchia ja mulla on nyt sitten Black Friday niin 200 peruspaska sähköpianoa, että mä pääsen niin testaamatta jaksanko mä opetella soittaa. Sitten jos mä alan vähän researchia, niin mä oon silleen, että no tuossa olisi tommoset koskettimet, ne on vähän paremmat. Ja no tuossa olisi vähän enemmän watteja kajareissa. En mä tiedä mitä niin eroa sähköpianoissa mutta kun mä alan lukemaan, niin sitten se budjetti nousee. Sitten mä silleen, että no ei se 7 hunttia ole yhtään paha. Näinpä. Helposti, jos alkaa vähän tolleen tutkimaan ja miettimään sitä asiaa, niin ihan vitun nopeasti nousee se, että kuinka paljon siihen päätyy laittaa rahaa. Jep. Vähän niin kuin meitsi on nyt miettinyt uutta näppäimistä ja mulla on ollut semmoinen ihan perus joku mekaaninen Logitech, mikä on niin ihan perushyvä, mutta siitä tulee järkyttävä kilke ja mä en tykkää siitä, haluaisin silentet. Ja sitten tajusin, että oikeasti sä et saa mitään hyvää mekaanista silenttia näppäimistöä ilman, että sä rakennat se itse. Se on ihan hauska rakennus. No niin on, mutta siinä saa alat hifistelemään ja siinä menee sitä rahaa kyllä aika hulluna. Että toki voi päästä myös halvalla, mutta niin jonkun jonkun open source näppiksen kanssa, niin muutama kymppi. No joo, ehkä sillä voi päästä myös halvemmalla, mutta jep. Mut joo, kyllä, no joo, mekaanista näppöä, niin kyllä menee vaan. Musta tuntuu, että monesti keycapit maksaa eniten. Joo, no joo, en tiedä sit. No mun makso reilu huntin, mutta sen takia, kun mä en jaksanut itse tehdä sitä juottamista, niin mä otin valmiin se missä oli juotettu noin. Joo. Jos olisi itse tehnyt juottamista, niin olisi ollut ehkä 50. Joo, en mäkään jaksa mitään juottamista kyllä alkaa tekemään, että se jää skippiin ja ehkä mä sit vaan katsoin väärin nettisivuja siitä, että meni katsomaan vähän liikaa niitä tuotteita siellä, että nämä maksaa näin paljon, nämä on paremmat tai jotain. Jep. En tiedä, toikin on monesti kyllä virhe, että katsoo sitä hintaa. Siis jos ostat mekaanista näppää, niin hot swap-play on vituun kovaa, että saa noin switchit. No se on joo, siis ihan tärkeä homma siinä, koska ei mistään löydy valmista näppistä, missä oli sellaiset switchit, mitä mä halusin. Jep. Siis mitkä switchit sä haluaisit? Oliko joku tietty? No siis ei ollut mitään tiettyä siis mietittynä, mutta mulla oli siis jotain vaihtoehtoja. Olisiko ollut jotkut Akon Silent vaihtoehdot. Toki niitä ei ollut hirveästi saatavilla. Ja sitten oli jotain hifimpiä Silent Switchejä. Joo. En kyllä muista nyt enää. Siitä on joku aika, enkä ole vieläkään ostanut sitä. Että ehkä jäänyt vähän semmoiseksi aivojen takaosaa se ajatus. Siis tuli mieleen tästä hifistelystä kysymys, että onko hifistely sitä, että sä laitat johonkin vituusti massia, vai onko hifistely... Eiku oota. No joo, siis mä joskus mietin, että tämä kysymys lähti noista mun näppäimistöstä, että onko mun näppäimistöt hifi-näppäimit, koska ne ei ole millään tasolla niinku parhaimmat tommoset, mitä voisi olla, eikä kalliimmat. Mutta ne on sellaista, mihin mä oon tehnyt researchia ja ostanut just semmoista osat, mitkä on mulle hyviä. Tuo on nimenomaan the definition of hifistely. Mutta kun mulla tulee, siis joo, siis niin verrattuna, mä en tiedä ketään kuka on, tiedän yhden tyypin, jolla on kans tommoset näppäimet, tai pari tyyppiä, jos on Broadin lasketaan. Onko sillä tollaset? Joo. Niin toi on aika hifi. Niin kuin, että hänellä on siis Hacker Keyboard, joka on niin tommoset 2 eri osaa. Jep. Eli siinä on molemmille käsille oma näppäimistö ja siis
käytännössä niinku optimointia äärimmäisyyksiin mun mielestä, ja se on niinku nimenomaan hifistely. Niin. Mutta käytännössä hifi, sehän tulee mun mielestä niinku high fidelity. Niin, sitä mä just mietin, ja se liittyy audioon. Noissa niinku siis onhan toi silleen hifi, että mietitty mitä haluu. Ja tosi custom ja tollanen. Mut ei toi, jos miettii hifi high fidelity, ei tossa ole mitään kalliita osia. Oikeastaan melkein kaikki osat, mitä tossa on, niin on halvimpia, mitä mä löysin tohon. Niin, sun muuta. Ehkä jos mietitään silleen, että okei, hifistely on sitä, että sä ostat oikeasti ne parhaat genelekit, että sä saat oikeasti täydellisen audio quality, jossa on se extra high fidelity tai jotain. Niin ehkä toi ei siinä mielessä ole, mutta miten mä sen käsitän, niin on hifistely on vähän semmoista optimointia. Jep. Kyllä tossa on halvat keycapit, halvat switchit, tossa ei ole caseä käytännössä ollenkaan, tommonen ihan bare bones case. Mut kyllä mä uskon, että jos joku laittaa esimerkiksi tosi paljon aikaa audioon, niin se saa myös halvalla aika hyvää soundia. Jep. Rakentaa omat kaiuttimet tai jotain. Jep. Eli siis sä oot käyttänyt tohon tosi paljon aikaa. Niin. Se on aika rahaa. True. Ei, siis on mäkin oikeesti samaa mieltä, että tuo hifistely, mutta hauska vaan tollanen, että onko hifistely sitä parasta osaa vai sitä just itselle optimoitua osaa. Niin, en tiedä. No ehkä se voi olla molempia. Jep. Mutta jos olet eri mieltä, niin jätä kommentti. Kyllä. Ja sanan merkitys on varmasti muutenkin muuttunut ajan myötä. Aika sellainen arkisana nykyään hifistely. Vähäkään optimoit mitään, niin vittu hifistelijä. Näinpä. Mutta hifistely on hauskaa. Mä sanoisin, että aika moni saattaisi sanoa vaan sitä, että joku ostaa, niin tekee itse semmoisen, tai edes ostaa sellaisen hot swap-bable ja vaihtaa keycapit omaan näppiksen, niin on hifistely monen mielestä. Että varmasti. Vaikka se saattaa olla aika perus vaikka niin koodareiden parissa. Jep. Mut en mä tiedä. Hyvät mekaaniset näppäät. No vaan niin vitu sätis vain. Digi. Mikä tuntuu näinpä hyvälle, kuulostaa hyvälle ja näyttää hyvälle. En sit tiedä, jos otat sellaiset silent-kytkimet, niin kuulostaako ne enää niin hyvältä, mutta eipä se, mulle ei ole ikinä ollut hirveän satisfying klikkaus, että jep. Se on aika sama ollut mulle, mutta se, että miltä ne tuntuu. Niin, niinpä. Mukava käyttää ja muuta. Jep. No joo, toki oikeasti mun ei pitäisi edes miettiä tätä, koska mä myös tosi mielellään kirjoitan esimerkiksi mun duunissa niin sillä Macin perus. Joo. Et niin sinällään. Niinpä. Mut joo, siis se kysymys oli mielessä kuin muuta Black Fridayna. Ai niin joo, lähti vähän sivuraiteille, mutta enpä mä ei mulla mitään ihmeellistä taida olla ostolistalla. Jep, turhanpa sitä väkisin jotain. Kulutusjuhlat on valtavat bileet, mutta enpä mä jaksa niihin hirveämmin osallistua. Se on kyllä ihan vitu kulutus. Hyvä, että katoin koneen, koska mulla oli joku automaattinen sleeperi tässä menossa päällä. Mikäköhän toikin on. Joo, katoin vasta recording päällä. Mutta joo, kulutusjuhlat on tommosia. Black Friday on hirveä FOMO-ostopäivä vaan. Näinpä. Pakko just tänään ostaa. Joo, itse asiassa tyttöystävä saattaa ostaa uuden iPhoneen sieltä. Noniin. Jos tulee siis hyvä ole, en mä tiedä. Jep, onhan se hyvä, jos se tarvitetaan just silloin. Mutta niin näinpä. Mä mietin, että taisin näyttiksen, just kun sanoin aikaisemminkin konepaskana, mutta en mä oo saanut tarkistettu, että saisiko tuota korjattua jotenkin. Eipä joo, sun kannattaa lähettää Nvidialle joku tiketti siitä edelleenkin varmaan. Jep. Ja en mä nyt siis kuten puhuttiin aikaisemmin, niin että sä tarvii niin hyvää näyttöstä ja sit sä saat käytettynä hommaa jonkun hyvin. Mut joo, mä pistän Nvidialle sitten puolen vuoden päästä, kun saa aikaiseksi. Yksi asia kerrallaan tässä. Niin näinpä, jos ei ole akuutti sulle, niin eipä siinä. Meitsi saattais korjaa aika nopeasti, kun teen aika paljon juttuja mun kotikoneella nykyään. Niin. Jep, niinpä. Joo, saa nähdä. By the way, Sulkiksesta pelasin, olikin tyli viime viikolla ekaa kertaa Sulkkista oikealla sulilla. Oikeilla sulilla? Oikealla sulilla. Tiedätkö, oikeassa sulkapalloissa on niissä on sulat. Niin joo, okei. Onks ero? Tuntuu ihan erillinen. Jotenkin musta tuntuu, että ne muoviset on paremmat. Niillä on mukavampi pelata ja helpompi pelata. Ja oikeat sulat, niin niihin on vaikeampi osua. Tai niinku, jos sä osut vaikka ton mailan reunalla, niin ei ne lähde mihinkään. Eikö siinä ole kuitenkin semmoinen samanlainen pallo? On, mutta se lentää jotenkin eri. Ja ne on painavampi. Mutta sit kun sä osut hyvin, niin vittu, että ne lähtee.
Ne on ihan kunnon raketteja. Onko jossain niinku oikeissa peleissä aina oikeilla sulilla? Joo, on. Okei. Niillä on hankalempi tulla flukeen. Okei. Siis mikä fluke? Fluke, onko se oikein sen fluke? Mäihä, tai niinku. Niin, että ei tule semmosia mäihäsotteja niin paljon, niin. Että osuu reunaan ja yhtäkkiä vastustaja onkin silleen, että mitä vittua toimii. Jep. Kun niillä muovipalloilla, me sanotaan niin kun pelataan kolina. Kun sä kirjaimellisesti maailman reunalla osuut ja sitten kuuluu vaan vitumoinen kolina, mutta se silti lentää etenkin se. Joo, jep. Ja sitten niissä on se, että kun niissä on niitä sulkia, niin ne sulat menee hajalle. Että jos sä lyöt vähän huonosti, niin se sulka ottaa osumaan. Ja se on pelaat tunnin oikealla sulalla, niin oikealla sulkapallolla, niin se pallo on paskana sen jälkeen. Ja sitten ne maksaa jonkun verran. Niin en ole kyllä työpaikan kautta, siis kun ollaan pelattu siellä oikeat sulat, mutta en kyllä ajatellut itse sijoittaa sellaisia. Onko työpaikalla sulla jotain sulkapalloproita tai urheiluhulluja? Eikö siinä lauleta sulkapalloproista tai jotain? Missä? Eppu Normaalin biili, siis urheiluhullu. Mulla menee aina nämä Eppu Normaali referenssit ohi, saatana. Pitäis kuunnella lisää. Ei, se on hyvä bändi. Se on. Joo. Joo, mut niin, siis onko siellä jotain hyviä pelaajia vai? Siis meillä on kerran viikossa duunin kautta sulkkis. On. Tiistaina pelasi. Eka kertaa vähän parempia vastaan. Tajus kuin vitun paskaa on siinä, niin tuli ihan vitun humple olo. Kun aikaisemmin olen pelannut oman tasoisin vastaan, niin siinä on se, että vittu tää on hallussa tää peli. Joo, ihan easy. Sitten me pelaa jotain 10 vuotta pelannutta vastaan ja se on vaan silleen, että get down boy. Siis kun ne tuli niin vitun vauhilla, se oli niin kuin joku luoti tuli sieltä, itse vaan jää paikalla, että juu, tuliko lattia. Kauan sä oot nyt pelannut? 15 viikkoa. Okei, no niin, se on really specific. Vähän alle 4 kuukautta. Ei trackia siitä, joka viikko on aina yksi peli, mikä niinku merkkaa. Mutta hei, tässä vaiheessa olisi niinku ihan hauska sit. Mä oon pelannut lapsuudessa jonkun verran, mutta en oo sit niinku viimeiseen 5 vuoteen koskenut edes mailaa. Niin olisi kyllä hauska käydä pelaamassa. Pitäisikö ottaa joku päivä sellainen, että katsotaan, että onko sä oppinut mitä. Otetaan vaan. Voidaan käydä vaikka ensi viikolla tai sunnuntaina tai joku päivä. Okay, let's do it. Joo, hei, hieno laji ja ehkä siihen voisi innostua enemmänkin näin aikuisilla. Lapsuudessa mulla oli aina silleen, että no joo, sitä tuli pelattua koulussa ja sitten vanhempien kanssa, mutta en mä ikinä millään vuoroilla käynyt jostain syystä. Pelattiinko koulussa sulkkista? Joo, meillä oli ainakin sulkkista. Ja yläasteella vai lukiossa? Yläasteella, lukiossa ja ala-asteella mun mielestä. Mulla ei ole mitään muistikuvaa. Meillä oli aina turnauksia välillä. Turnauksia, aika kova. Mä pärjäsin niissä ihan hyvin. Kama. Mestari siis. No en mä ikinä mitään voittanut, mutta siis niinku pääsin johonkin top 5 tämässä. Juu, et ollut viimeinen. Niin, näinpä siis. Eli olin hyvä, koska en ollut viimeinen. Jep. Näinhän se koululiikunnassa yleensäkin menee, että suurin osa saa 9/10. Eikö se ole näin? En mä kyllä tiedä. Mutta mun käsityksen mukaan niin, että vaikka arvosanat menee 4/10, niin käytännössä kaikki saa 7 ja 10 väliltä. Jep. Keskiarvo on joku 8,5. Jep, tyyliin. En mä edes tiedä oikeasti. Kai niitä on aina, jotka saa 4, mutta... Pitää keskiarvoa yllä. 4 on kyllä aika rare. Mutta kavereista vielä tuli mieleen. tai track. Pohukkoilee ihan vitusti kyllä. Jep, pikkuvikoja. MP niinku nettikaverit. Onko sulla paljon sellaisia? Ketä et näe koskaan liveenä? Siis mulla on ihan törkeästi sellaisia pelikavereita. Sellaisia, joiden kanssa mä oon oikeasti jutellut aika paljon eri jutuista. Jep. Enkä nähnyt ikinä. Joo. Okei, mulla on myös sellaisia, joiden kanssa mä oon niinku tutustunut tolleen samalla tavalla, mutta sitten myös nähnyt ja käynyt niiden kanssa ulkona. Mutta en ole toki niinku bondannut sen enemmän kenenkään niiden kanssa muuta kuin sit internetissä kunnolla, että ei ole sit livenä ollut ehkä niin jees. Jostain syystä, en tiedä, mutta siis on tosi paljon semmosia pelikavereita ja aikaisemmin ollut ehkä enemmän, nykyään ei pelaa enää niin aktiivisesti, niin tullut vähemmän ja no lähtökohtaisesti musta tuntuu, että sellaiset pelikaverit, jotka tuli silloin, kun itse pelasi tosi paljon videopelejä, niin ne on vähän niin kuin häipynyt, koska kaikilla niin tulee elämä eteen ja pitää jättää vähän se teini-iän aktiivinen pelaaminen pois, että ei kellään aikuisella ole, ellei ole työtä, niin ole aikaa pelata niin paljon.
Jep. Joo, mä vaan mietin, itellä ei ole varmaan yhtään nettikaveria. Ainakaan tällä hetkellä en muista. Mutta toisaalta en vaan monen vuoteen pelannut mitään nettipelejä. Niin Joo. en mä oikein tiedä, mistä muusta nettikavereita olisiko peleistä. No siis, toki voi jotain jotain niin. Discord-kavereita olla tällä. Siis kyllä mä sanoisin, että esim. Mun siskolla on aika paljon tällaisia Joo. Discord-kavereita, joiden kanssa jauhaa, mutta ne on tyyli sit jotain tämmöisiä aktivisteja teemässä. Joo, mutta pelikavereita, niitä on kyllä mulla tosi paljon. Että... Jep. No pelikaverit tähän jees, koska siinä on joku yhteinen juttu, mitä te teette taas silleen. Niin näinpä. Ja siis toki kaikki nettikaverit jees, jos haluaa taas silleen. Ehkä ne ei ole itselle vaan se juttu lähtökohtaisesti mieluummin juttele livenä entä laittele vitusti viestiä koko ajan. No joo, siis eihän mulla semmoisia viestittelykavereita ole, mutta niin kaikki, siis mä oon mun mielestä yläasteelta asti vaan niin pelannut aika paljon pelejä. Ja sit niin niiden kanssa tulee jauhettua Discordissa ja Teamspeakissa, missä kaikissa, alun perin Skypessä. Jep. Niin tiedätkö, enhän mä viestittele niiden kanssa, vaan jauhetaan vaan juttuja niin tietokoneen ääressä samalla, kun tehdään jotain, mistä molemmat tykkää. Niin kyllä mä sanoisin, että siinä niin tietyllä tavalla niin tulee aika hyvä kaveruussuhde jossain tapauksessa. Mutta aika usein mä oon huomannut, että mulla ei ole ehkä kestänyt sit niin kuitenkaan niin pitkään. Että toki on jotain kavereita, jotka on vieläkin niin hyviä kavereita netissä, mutta kyllä tosi moni on niistä myös semmoisia, että okei, me pelataan jonkun aikaa ja jauhetaan, mutta sitten ei enää tavata. Tai sitten pelataan seuraavan kerran joskus 3 vuoden päästä teemässä. No sekin on ihan fine, eikä tarvitse aina kehittyä mitään suurempaa. Niin näinpä. Mistä sä oot, jos sulla on paljon pelikavereita, mistä sä yleensä pelikaverit löydät? No en mä tiedä, mun mielestä se on tosi loogista. Niin kuin, siis, tai mulla on aina käynyt silleen, että okei, mä pelaan vaikka Dotaa tai joskus Fortnitea pelasin tai jotain CS:ää. Toki en ole Fortnitea pelannut niin tosi pitkä aika. Joskus silloin alkuaikoina pelasin, mutta niin, no siis sehän menee silleen, että sä meet sinne lobbyyn, sit tosi monessa pelissä haluat täyden tiimin, vaikka 5 tai 4 tai joku, niin kuin näin edespäin. Sitten sinne vaan tulee tyyppejä ja ne on silleen, mä kutsun ton kaveri. Ihan samalla tavalla, mitä oikeassakin elämässä. Että sä tapaat kavereiden kautta ja sitten välillä saattaa matchmakingista tulla joku suomalainen, jonka kautta sä alat vaan jauhaa. Ja... En tiedä. Sitten joskus pelasin sellaista peliä kuin Rainbow Six Siege. Niin siellä tuli sellaisia kavereita, oli aika hauska juttu. Siellä oli esimerkiksi yksi tyyppi, joka oli rauhanturvaajana Libanonissa. Sitten se sanoi, että no mulla on aika paljon tässä vapaa-aikaa ja se oli vetänyt läppärin messiin sinne, niin se pelasi sieltä. Sillä oli kyllä paska netti, mutta joka tapauksessa. Joo. Eli joo, pelaa vaan, niin sit tapaa niinku lobbyissa sun muualla tyyppiä. Niin, kunhan ei vaan pelaa yksi. Siis et, jos sä pelaat yksin, niin et sä silloin saa kavereita, mutta meet vaan pelaamaan ja lobbyihin ja jauhamaan paskaa ja heittämään läppää johonkin Discordiin, niin kyllä sieltä tulee. Sit voit invailla niitä kaikkia ja näin edespäin, että se on helppoa. Onko se tää hyvä paikka löytää, jos sanotaan mä nyt innostuisin pelaa ja haluaisin pelaa, en mä tiedä, Forestia jonkunkaan, eikä kukaan kaveri pelaa Forestia, niin onko se jotain tämmöisiä paikkoja, mistä voi pelikaverit löytää? No en mä tiedä, toi voi olla vaikeampi. Yleensä niinkö, mä sanoisin, että Dotassa ja ainakin sinne Rainbow Sixissä, mitä mä pelasin, niin niissä oli aina semmoinen joku Suomi-kannu Discordissa. Joo. Missä kaikki aina etti pelikavereita. Mutta sitten kun ei ole tollainen kilpailullinen peli, niin se voi olla vaikeampaa. Jep. Tossa se on semmoinen tosi luontainen juttu, että ihminen, joka pelaa sitä kilpailullista peliä, missä tarvii tiimin, etsii samantasoisia tyyppejä, joiden kanssa pelaa. Jep. Ja sitten kun on vaikka sama kieli, niin se kommunikoinnin vaikeus vähenee tosi paljon. Niinpä. Että on tosi paljon helpompi kommunikoida suomenkielisen kanssa ja näin edespäin. Niin. Sitten se on niin tosi looginen steppi kaikille, että okei, että vitsi, että mä haen näitä pelikavereita täältä ja saadaan tiimi kasaan ja ehkä mennään pelaamaan tuohon kilpailuun ja näin. Että. Niinpä. Joo, mun mielestä se on noissa tosi looginen, mutta en osaa sitten sanoa tarkemmin jostain tommosista multi-co-op-peleistä. Eikö, varmaan jos vaan googlaa, niin löytyy joku paikka, missä voi etsiä tällaisia kavereita. Näinpä, mutta co-op-pelejä mä en ole käytännössä pelannut nettikavereiden kanssa ollenkaan. Et käytännössä niitä mä pelaan vaan irlikavereiden kanssa. Ja hauska. Co-op-peli. Meillä muuten pitäisi pelata, mä sanoin silloin heti kun muutit tänne, oli tarkoitus, mutta varmaan molemmilla unohtui. Toi
Vitsi, mikä se on? Co-op-peli, niinkö split It Takes screen. Two. Se loppuun pitäisi pelata. Ja sitten siinä karataan vankilasta sellainen co-op-peli. Ei vittu, mä tiedän ton. Onko se, oisko joku tollanen? Mut Prison Break, se voisi olla hauska kyllä. Jep, Prison Break. Ja se oli aika lyhyt yli, että se voi yhdessä illassa pelata jotain. Joo, kyllä noita on paljon noita hyviä co-op-pelejä, niitä voisi kyllä hakkaa. Jep. It Takes Two oli kyllä mitä lyhyesti silloin pelattiin, niin vitun kova. Joo. Ja nyt on sen verran iso näyttö, että tossa niinku näkee molempien puolikkaan tosta. Joo, en sit tiedä. Onko toi joku ultrawide, että jos laittaa niinku ylös alas split screenin, niin onko se sitten sellainen jäätävä wide? Joo. Olisi aika hauska. No joo, saa kyllä nää. Jep. Mutta eikö tuolla Nvidia Shieldillä voi ihan hyvin pelaa? Vai? Ei se oikein pyörity. Jotain ihan siis tyylin puhelinpelin tasoa siis no niin, joo. Mutta pitää toi näytti saada kuntoon. Eli vuoden päästä päästään ehkä pelaamaan. No niin, fair. Jos sitä, on kunnossa. Sitä odotellessa voidaan sitten pitää bodystriimi. Jep. 10 000 likeä tähän, niin vedetään streami way outista. Joo. Mä sanoisin, että voin luvata tämän. Joo, kyllä. Koska ei tule tapahtumaan. Jep. Tai voit sä kouppaa siinä, että tulee. Stream. Mut joo, mainittit kielen tossa, niin tykkäät sä pelaa englanniksi? Tai niinkö silleen, että puhutte englanniksi? Joo, kyllä mulla on aika paljon esimerkiksi Dota-kavereita, jotka myös puhuu englantia vaan, että norjalaisia ja pari brittiä ja tämmöistä. Jep. Toki kaikki sanoo, niin kuin, jos mä puhun englantia ulkomaalaisten kanssa, niin mun englanti kuulostaa aika venäläiseltä. Mikä on silleen, että okei, en mä tiennyt ja en mä niin kuin yritä sitä, mutta niin kuin, ehkä jossain kynärissä, kun on kuunnellut paljon venäläisten puhetta englanniksi, niin sitten mullakin on tarttunut sitä jotain. Mutta kyllä ihan hyvin kommunikointi onnistuu ja se on kans kiva ja ehkä vähän kehittävämpääkin, kun sitten oppii eri kulttuureista juttuja ja oppii sitä kieltä paremmaksi. Ja pelaaminen on kyllä varmasti low effort tapa kehittää enkkuu. On joo. Mä sanoisin, että ihan vitu low effort. Ja siinä pääsee oikeasti niinku käyttämään sitä kieltä. Siis uskon mua, mut mun englanti olisi ihan vitusti paskempi, jos mä en olisi alkanut pelaamaan. Jep. Siis ala-asteella mulla ei ollut tietokonetta vielä. Mun englannin numero oli varmaan 6, 5. Mä sain ekan tietokoneen 7. Mun englannin numero oli mun mielestä 9 lopussa, joku 89. Joo. Ja sit mä kirjoitin siitä M. Joo. Kyllähän se väkisinkin kehittyy. Eikä se ole hauska tapa kehittyä. Niinpä. Se ei ole mitään opiskelua. Niin, ei ole opiskelua. Ja oikeastaan hauska juttu, mun äiti on mun mielestä tutkinut jotain tätä aihetta, että opiskelun pelillistäminen, niin se on vissiin se oppimisen tulevaisuus, että kaikki opiskelu vähän niin kuin pelillistetään. Sitten nuoret on pelinörttejä, niin ne vaan pelaa niitä pelejä ja oppii. No se hauska, kun sulle tulee siihen 5 tähteä poppaa vitu värikkään. Niin siis tiedätkö, tossa saadaan vähän niin kuin kusetettua aivoja tekemään hyviä tapoja, jos ne sitten oppii tai jotain. No siis mieti koodausta, on näitä lead-kodeja sun muuta. Niin, lead-koodi, joo, se on nimenomaan semmoinen. Hakee rank lead-kodeja sun muuta. Jep, niinkö vittu koodaat, teet niinkö töitä, mut sitten kun sulle tulee joku, että oot päässyt levelin läpi, on silleen juma. No koodaus on kyllä muutenkin hauskaa, että paska esimerkki. Niin, ja siis oikeasti lead-koodi on ihan vitun paska esimerkki, koska se on lähtökohtaisesti sitä hauskinta asiaa koodauksesta, mitä sä pääset tekemään. Siellä sä ratkaiset pelkästään niitä abstrakteja ongelmia, mitä sulla työelämässä ei todellisuudessa tule ikinä vastaan. Että siellä ne ongelmat on sellaisia, että miten mä teen tällaisen rekursiivisen funktion, joka tekee tätä ja tota, ja sitten tässä on tällainen monimutkainen ongelma, mutta todellisuudessa duunissa saat sillä, että make button larger. Sitten kun teet ne isomman, niin tulee uusi tiketti, että make button smaller. Niin, fuck! Vittu! Speksi muuttuu vartin välein, saatan. Niin, ja sit oikeasti se duuni on paljon enemmän sitä, että sä kommunikoit ja saatat tehdä vaan speksin mukaan juttuja tosi paljon. Että lead-koodi on siitä huono esimerkki. Siellä sä saat oikeasti tehdä sitä, mitä todennäköisesti suuri osa koodereista haluaisi tehdä. Mietitkö Jiraakin pelillistettäisiin? Kyllähän sillä voit räkätä, että monta story pointsia niin, sprintistä tehnyt. Tekee semmoisen jutun, joka niinku vaan näyttää siinä toisella näytöllä koko ajan se numero, että story points. Sitten se menee aina yhden eteenpäin. Siirrät tiketin Daneen, niin pitäisi tulla joku vitu hieno animaatio. Niin. Jep. Well done. Näinpä.
Tai sit mä oon miettinyt, että joskus 50-luvullahan keksittiin, että seksi myy helvetin hyvin. Niin, että kuka olisi uskonut tämän? Markkinoijat oli silleen, että ei vitsi, että nyt me laitetaan tää nainen tähän mainokseen, niin tää myy ihan hulluna. No niin. Niin sitten tää pitää vähän niinku ajaa tuohon koodaukseen, että sieltä aina tulee joku tietynlainen kuva, jonka ihminen assosioituu rewardiksi siitä asiasta, että saat saada jonkun työn tehtyä. Totta. Sitten tuossa saadaan kusetettua ihmiset tekemään kovemmin töitä. Jep, ei kusetettua, kun motivoitua. Niin, motivoitua. No joo, tuo voisi olla ihan hyvä. Mutta ei siis, en tiedä, varmaan jossain niin tehtaissa, jossain Kiinassa ehkä tehdään jotain semmoista, että ei vitsi, että sä kasaat tämmöisen töötin, ja sitten kun se on valmis, niin tulee tämmöinen iloinen bling-soundi, joka kuulostaa todella Kiinassa kasaat tämän töötin, niin saat katsoa 4 TikTokia. Monta tööttiä tunnissa, niin monta TikTokia pääset katsomaan. Eikö aina kun sulla menee 5 sekuntia töötin rakentamiseen, niin jokaisella töötillä niin se TikTokki vaihtuu. Totta. Pakko rakentaa koko ajan. Vittu toi motivois. Aina kun saat töötin valmiiksi, niin vaihtuu. Teet vaan sitä siinä. Ihan koko ajan. Aivot sumussa. Joo. Aivot sumussa, dopamiinia vaan aina. Jep. Sitten tiedätkö, mieti kuinka nopeasti se töötin rakennuksen prosessi optimoituisi niin ihan huippuunsa. Siellä on 100 töötin rakentajaa. Ja koko ajan niin kaikki ihan TikTokin huumepäissään siellä. Tiedätkö, dopamiinia vaan tulee. Sitten ne on vaan silleen, että ei vittu, mä haluan nopeampaa. Ja Jep. niin kuin, sitten kohta ne on keksinyt jo tavan niin tosi nopeasti, että ei vitsi, tänhän voi tehdä 2 sekunnissa. Jep. Siis meidän pitäisi perustaa konsulttiyhtiö ja mennä tehtaisiin näyttää, miten tämä homma hoituu. Tuo voisi olla kova. Tehdään softa, joka niin assosioi sen duunin valmistumiseen ja sitten se pyöräyttää sitä TikTokia eteenpäin. Jep. TikTokit vehtaille, niin kyllä lähtee nousuun. Mutta toisaalta siinä kyllä pitäisi kääntää se algoritmi. Jep. Et käytännössä jos kestää hullun pitkään, niin sit se on todennäköisesti vaan sellainen, että no ei ole enää motia. Paska TikTokki. Tai sitten tulee liian hyvä TikTokki, niin se jää katsoa sitä pitkäksi aikaa. Mut se pitää olla, että se pyörii vaan kerran se TikTokki ja sitten menee mustaruuteen. Jep, näinpä. Toi toimes. Jep. Ei niinkö voi kuitenkaan konailla, että kyllä sinne töitä on menty tekemään. Niin näinpä. Ei sulle tästä makseta. Tai siis eihän niille tarvitse edes maksaa siinä vaiheessa. Mutta se on paha se algoritmi, mitä jotenkin katsoa, että kauan menee vitun töötin rakentamiseen. Että jos töötin rakentamiseen, mikä vittu se on töötti? Siis on auton töötti, mitä vittua? Mä ajattelin, ei oo ihan sama. Niin, että jos töötin rakentamiseen menee 5 sekuntia, niin ei voi näyttää minuutin TikTokia. Vaan se pitää katsoa, että about sen pituinen TikTokki aina, mitä menee sen töötin rakentamiseen. Näinpä. Ja sitten niin aina vaan lyhempiä TikTokkeja, että se prosessi kehittyy, että ne oppii tekemään nopeampaa. Jep, okei, todellisuus olisi se, että 20 sekkaa menee töötin rakentamiseen, niin aina 15 sekunnin TikTokkeja. Sitten kun ne kehittyy siinä, että ne saa 15 sekunnista tehtyä sen töötin, niin sit vaan 10 sekunnin TikTokkeja. Jep, kyllä. Tiedätkö, ihan kunnon kusetusta. Ihan niinku pikkumäärillä aina pienemmäksi vaan sitä. Niin näinpä, siis semmonen, että ne vähän niin kuin aina optimoi sitä kohti, että ei vitsi, kohta meidät sisältää dopamiinin jatkuvalla syötöllä, mutta todellisuudessa se ei ikinä niin kuin saavu siihen tilanteeseen. Aina vaan pitää tehdä paremmin. Genius, eli niinku siis todellisuudessa tähän niinku apu, saat vaan liskoaivaa niin vituusti. Jep. Mutta todellisuudessahan tämä johtaisi varmaan burnoutteihin tai jotain, koska se sitten uusi työntekijä siihen. Niin, kyllähän näitä riittää. Näitä riittää, joo, työttömyys on kovalla tasolla. Että. Jep. Joo, töitä tekevälle riittää. Niin, nimenomaan. Mutta toisaalta, nyt kun on AI tulossa, niin mä luulen, että ennen kuin kehittyy tuollaisia hulluja pelillistettyjä koodausjärjestelmiä, niin AI koodaa meidän puolesta kaiken. Jep, AI rakentaa töötitkin kohta. Saatana. Tai ei tarvi sitä tööttiä, eikä AI ajaa sitä autoa. Niin, se voi olla. ei tarvitse tööttiä. Kyllä. Mut kavereista taas
Toivon, kun meillä on aihe, niin sitten voi mennä siihen vaan backiin aina. Ei, oikeesti mä haluan mennä takaisin tuohon tööttiin. No niin, puhutaan töötistä nyt tää vähän. töötti-idea tuli siis tosta, kuka laulaa Crazy Train? Ozzy Osbourne. Joo. Ozzy Osbournella on elämänkerta. Ja se siinä elämänkerrassa kertoo siitä, kun se oli tööttitehtaalla töissä. Oikeesti? Onks lukenut? Joka tööttiä piti testaa pari kertaa, niin se aina Ja sitten sen jälkeen piti painaa semmoista counteria, joka laskee, että kuinka monta sä oot testannut tai jotain. Siis siinähän voisi lukaa tehdä kunnon niinku musaa. Mä luulen, että se ehkä siitä lähti se ura niinku pikkuhiljaa. Mä luulen, että sen kuulova heikkeni ton takia. Mut niin. Sekin voi olla. Siinä samassa elämänkerrassa se mun mielestä kertoi siitä, että miten se alkoi niinku haistelemaan jossain vaiheessa sitä liimaa, jota käytettiin siihen tööttien tekemiseen. Sieltä ne originit tulee vaan. Joo, siis musiikki syntyy tuskasta ja sen takia nämä kaikki muusikot käyttääkin näitä päihteitä. Ja Ozzylle se lähti siitä liimahaistelusta tehtaalla. Mut joo, niin, töötit lähti sieltä. Mitä olit kysymässä? No mä kysyin sen kohta, mutta tuli tosta vaan mieleen, että elämänkerta olisi kyllä siisti lukea. Mä oon lukenut Cheekin sen kirjan. En ole varmaan mitään. Etkä tää siistimpää henkilöä keksi? En keksi. No sille, että kuka olisi niinku, Cheekki niinku. Kenen elämä on mielenkiintoista? Jep, se niinku kaikkien pitäisi kuulla. Jep, mut joo siis. Ois hauska. Pitää googlaa, kello on hyvät elämänkerrat ja lukea. Tai no oikeastaan ehkä parempi vaattaa henkilöä, kuka kiinnostaa lukea sen. Niin näin mä. Ootko lukenut paljon elämänkertaa? En. En mäkään. Mik? Okei, joo, siis mä voisin lukea niinku uran kannalta jonkun ison startup-founderi, tech-startup-founderi elämänkerran. Koska sit mä vähän niinku näkisin, että minkälaisia... Jobsin kirja hyvä. No sitä on kehuttu esim. Paljon, mutta sitten ihan niinku suomalaisiakin niin voisi kiinnostaa esim. Paranoidi Optimisti, joka oli siis tämän Risto Siilasmaa, joka oli niinku se Nokian kriisiajan johtaja tai jotain. Joo. Paranoidi Optimismi. Okay. Oliko se kirja? Ihan, se oli ainakin tosi mielenkiintoinen. Olen siis lukenut siitä tosilta kakanne ja kuuluu jonkun verran juttua. Mut joo. Onkohan Mr. Legendalta kirja Linuxelta? Linus Torvalds. Vois kuvitella, että on. No, tai en tiedä. Se on aika nörttiä, se varmaan hirveästi. Ei se kyllä vittu jaksa ei kirjaa. Se voi vittu. Se jotakin gittiä vähän. Siis sen elämänkerta on niinku literaallikoodia. Niin no joo, ei sillä kyllä vittu varmaan paljon olisi kerrottu. Se istuu vittu himassa. Ei ole paljon kerrottavaa. Se on kyllä niinku internetin backbone. Joo, ei siis oikeasti, niinku, jos mä mietin viihteellisestä näkökulmasta, niin oikeasti tosi harvalla on niin mielenkiintoinen elämä kuin jollain Ozzy Osbournella. Niin kuin rockstaroilla. Mitä vittua? Semmoisia voisi olla hauska lukea. Siis niillähän on helvetin mielenkiintoinen elämä. Yleensä se on lyhyt, mutta ne bailaa vitusti ja niillä on mielenkiintoisia juttuja. Kontsaa on. Mietin joku, niin siis, en tiedä, joku Guns N' Roses. Kyllähän ne on vittu elänyt elämää varmaan. Guns N' Roses, jep, just joku tollanen. Niin näinpä. Mut joo, ei. Ite kyllä varmaan lukisin jotain tollaista tekkistara oma elämäkertaa. Jep. Pitää jossain vaiheessa ottaa. Mulla oli vasta manga-arkki, luin mangaa, kun nyt mä luen näitä non-fiction kirjoja. Jossain vaiheessa pitää testaa elämänkertaa. Mutta niin oli sitä vaan sanomassa aikaisemmin, että nyt kun muuttanut Helsinkiin, niin aina kun käy Oulussa, niin ihan vitu siisti nähdä vanhoja kavereita. Eli kommentti kavereihin liittyy. Joo, siis ei ihan samoja fiiliksiä. Siis välillä aina niin miettii, että ei vitsi, että olisi siisti nähdä noita kavereita enemmän. Siis, koska ne on hyviä tyyppejä ja oikeasti niiden kanssa viettää mielellään aikaa. Ja niin oikeasti välillä niin harmittaa se, että on muuttanut pois ja niitä näkee niin harvoin, kun oikeasti niiden kanssa hengaisi paljon enemmän. Tai niin mielellään enemmän. En tiedä, onko sitten molemmin puolista. Kuitenkin niitä vaan vituttaa joka kerta, kun meikä tulee käymään. Mutta joo, no siis itse on kyllä tänäkin vuonna käynyt tyyliin vaan pari kertaa Oulussa. Aika harvoin niitä tulee sitten nähtyä. Mutta tavallaan mä näen ton myös omalla kohdalla hyvänä, että tässä alussa. Onko mä käynyt 2 Oulussa muuten jälkeen? 2 kertaa varmaan. Että ei koko ajan ramppaa siellä, että tavallaan... Siis hauska nähdä, kun menee Ouluun, mutta silti mä haluan vähän niin jättää ne taakse, että on enemmän tilaa täällä rakentaa uusia sosiaalisia piirejä. Että niin, ei turvaudu koko ajan vaan siihen ja sitten Oulussa saa koko ajan. Niin, ihan totta.
Siis, mut kyllä mä oon myös sitä mieltä, että oikeasti se, että sulla on hyviä kavereita, joita sä näet harvoin, niin silloin kun sä näet, niin se on 2 kertaa parempaa. Jep. Koska silloin sulla oikeasti on paljon juttelemisen aihetta, paljon juttuja, mitä on tapahtunut viime kerrasta. Jep. Ja sit kun on valmiiksi hyvä frendi, niin ei se välttämättä katoa mun mielestä se niin bondi siitä niin nopeasti, että helposti sit pystyy kuitenkin niin viettää samalla tavalla aikaa niin kuin ennenkin. Jep. Onko sulla mitään hyviä vanhoja frendejä, kenen kanssa oot huomannut, että ei enää vaan niinku juttuluista tai ei enää ole mitään yhteistä tai ootte vaan niin erilleen kasvanut, että ei enää silleen kiinnosta nähdä? Niin, no en mä tiedä. Niin. Siis mulla on sellaisia vanhoja frendejä, joiden kanssa on niinku vähän se yrittäminen niinku loppunut. Et me ei vaan niinku, kyllä mä uskon, että vieläkin olisi juttuja ja olisi hauskaa. Jep. Mut ei ole vaan pidetty yhteyttä ja sit se on vähän niinku kuollut. Että toki niinku siis tällaisia lapsuuden kavereita, joista osasta on nykyään, voi sanoa, että ne on hyviä kavereita. Läheisiä kavereita, niin niitä oli tosi paljon silloin lapsena. Jep. Mutta aika iso osa on sellaisia, jonka kanssa vaikka sit kun ei oltu enää samassa koulussa, niin kommunikoitiin. Niin. Et siis aika monesti se vaan jäi siihen, että okei, nyt mennään eri kouluihin. Jep. Uudet piirit, ei enää hirveästi pidetä yhteyttä. Niinpä. Tai no mulla oli esimerkiksi se, että aika moni mun lapsuuden kaveri oli vähän niin kuin vuoden vanhempi kuin mä. Sitten ne meni lukioon, niin siitä ei enää pidetty hirveästi yhteyttä. Jep. Metsi oli vielä ala-asteella, eikö yläasteella? Jep. 9. Jep. Joo, en mä tiedä. Itse oon huomannut joitain vanhoja hyviä frendejä. Niitä on vitun hauska vieläkin nähdä. Mut huomaa vaan, että on kasvanut niin erilleen, vaikka tavallaan onkin tosi hyvä ystävä. Ei ehkä hirveänä enää ole juteltavaa. Niin, että jäbästä joku siinä on. Jotenkin se takkua. Hauska nähdä, mutta ei ole niinku silleen, ei lähde vaan saman tien rullaan täydellisesti. Musta tuntuu, että jäbällä on käynyt niin, että sä oot lähtenyt vähän niinku tähän uran rakennukseen ja kämpähommaamiseen ja fiksuun sijoittamiseen ja sit se sun lapsuuden kaveri on alkanut narkkaamaan ja elämään Kelan tuilla. Nyt ei puhuta narkkikavereista, mutta noitakin kyllä on. Mut en niin, mä no ei siis totta kai surullista, mutta siis niinku, kyllähän niitäkin on joo. Jep. Mut siis, en mä tiedä, mut silleen se vaan menee, kasvaa erilleen. Niin. Ja tääkin on varmasti, mä veikkaan, että munkin osalta paljon vaihe just muuttanut tänne ja muuttunut omasta mielestä ihmisenä vitusti viimeisen 2 vuoden aikana ja hakee itseäni. Jäbä on muuttunut. Saatana. Mä en tiedä, oliko toi joku Pasila-referenssi. Mä en ole vieläkään kattonut Pasila. Se on meemi-animaatio. Joskus kidinä siis katsoin itse paljon. Nyt aloin kelaan ehkä siinä on sekin, että muuttunut ja haluaa mennä eteenpäin, niin sit jotkut tosi vanhat kaverit jollain tapaa muistuttaa siitä, kuka oli ennen, kuka ei enää halua olla. Niin sit ATM on vaan tämmönen vaihe, että ei jaksa niitä. Niin, ei niin paljon halua nähdä, mutta en mä tiedä. Toi voi varmasti olla osa syy, että Okei, kavereista. Miten sä näet, ollaan puhuttu niinku tutustumisesta ja kavereiden tekemisestä, mutta sit kun sä oot jonkun hyvä frendi, niin tuntuuko sulla, että se kaverisuhde automaattisesti pysyy? Tai kuinka paljon sä näet efforttia, kuinka paljon sä näet kaverisuhteet niinku duunina? Duunina? No, kyllähän siis mä sanoisin, että mun hyvät kaverisuhteet on aika vähän duunia, mutta kyllä kaikki kaverisuhteet loppujen lopuksi vaatii duunia vähän. Mutta yleensä se on palkitsevaa duunia. Jep. Että käytännössä mä koen sen, että okei, joskus niin pitää järjestellä ja nähdä vaivaa siihen, että okei, että lähtee friendin luokse käymään tai että lähtee niiden kanssa ulos, ei jaksaisi, mutta lähtee silti, koska kaverit haluaa lähteä ja näin. Jep. Niin okei, joo, se voi olla raskasta monella tapaa, mutta sitten niin, että yleensä se palkitsee, sulla on kuitenkin kivaa niiden kanssa. Jep. Mutta joo, varsinkin niin
kaverisuhteiden alkuvaiheessa, niin totta kai se on paljon duunia. Että siinä vaiheessa sä joudut niin oikeasti työtä tekemällä tutustumaan niihin tyyppeihin paremmin, opiskelemaan mitä ne tekee. Ja okei, mä uskon, että niin noikin asiat, esim. Niin se tutustumisvaihe, niin sit kun sä oot hyvä siinä, niin se menee oikeasti naturaalisti. Ja en mä niin koe, että se on mikään älytön vaiva, mutta kuitenkin niin semmoinen, että ei sitä ihan joka ikisen vastaan tulevan kanssa jaksa alkaa niin tutustumaan välttämättä kunnolla. Jep. Et vaatii kuitenkin efforttia, ja sitten se vaatii just molemmin puolesta efforttia, että se ei ole todellakaan aina sopiva. Jep. Mä näen, että kaverisuhteet, vaikka syvä kaveri, niin silleen vaatii duuni. Mä en tiedä, onko toi duuni oikein sana. Ehkä effortti on parempi sana. Kyllähän mekin tehdään kaikkea aina välillä. Mä näen sen niinku efforttina, mutta sitten jos sulla on hyvä kaveri, kenen kanssa haluat tehdä, niin sen pitäisi tuntua ei sen pitäisi tuntua duunille, se on efforttia, mutta se on sellaista mukavaa. Tiedätkö? Niin, siis näinpä. Et oikeastaan niinku, kun mä lähden esim. Mun hyvien kavereiden kanssa mökille, niin joo, se on monesti efforttia. Jep. Mä joudun mennä sinne junalla. Ei hirveä homma ja kaikki planet pitää ottaa siltä viikolla pois tai jotain. Jep. Mutta sitten niinku, okei, effort made, but reward is so much stronger, että Jep. Niin, en mä siis tiedä. Ja toki siis niinku joskus mä niinku myös koen sellaisia, että okei, välillä sun pitää tehdä sun kavereiden kanssa sellaisia juttuja, mitä ne haluaa tehdä sun kanssa, mutta sä et välttämättä jaksaisi. Että joskus se on pelkästään sitä efforttia, ja mä kyllä uskon, että toi on vasta kaverisuhteen ylläpitoa sit, mikä on mun mielestä ihan tärkeä kanssa. Jep. Ja siis silloin, jos molemmat saman verran about käyttää efforttia, niin ei se silleen tunnu effortille ymmärrä. Niin, näinpä. Siis silloin se on semmoinen hyvä dynamiikka. Mutta kyllä mä uskon, että se on myös sellaisia suhteita, missä joku on aina se osapuoli, joka näkee hulluna efforttia, ja sitten toinen ei yhtään. Mikä, no, se voi toimia, mutta itse on niinku heivannut, siis itse on, en mä nyt sano heivannut, mutta ollut useampikin kaverisuuden elämän aikana, missä hyviä kavereita haluaisi hengata, mutta huomannut, että se toinen ei näe mitään efforttia koskaan. Ja itse on aina se, kuka kutsuu ja tekee kaiken, niin mä oon vaan päättänyt, että en mä niinku, se pitäisi olla pitkässä juoksussa about 50-50 mulle, silleen, että mä haluan pitää sen kaverina, niin sit on vaan jättänyt kutsumatta ja sitten ne on käytännössä kuollut. Niin näinpä. No siis siinä vaiheessa, jos sä jätät kutsumatta ja se kaverisuhde kuolee sen seurauksena, niin no, you got your answer. Niin. Mutta kun ei kyse aina ole siitä, ettei se toinen haluaisi hengata. Ei niin. Se on myös monesti silleen, että mä oon myös esimerkiksi huono kutsumaan ketään. Jep. Mä oon sellainen henkilö, että jos mulle ei helposti tule niinku vastaan tekemistä, niin sit mä saatan olla vaan himassa, eikä mua häiritse se asia. Mutta toki niinku haluan hengailla monesti kavereiden kanssa, haluan jauhaa jutuista ja näin edespäin, käydä kaljalla tai urheilemassa, niin sitä kautta tulee niinku tehtyä, mutta niinku ei se ole mikään luontainen juttu mulle, että okei, nyt mä haluan pyytää mun kavereita tekemään jotain juttuja, ja sen takia tulee ehkä heikosti pyydettyäkin. Niinpä. Mutta kyllä silloin, kun se on niinku sellainen luontainen juttu, ja no kuitenkin monesti niinku oikeasti halua on, mutta sitten ei välttämättä niinku osaa tai tämmöisiä ongelmia. Niinpä. Se ei aina johdu siitä, mutta niinku, kyllä se usein on silleen, että jos se on pelkästään yksipuolinen, niin se on vähän toksinen ehkä. Jep. Toksinen tai uuvuttava tai jotain. Mutta joo, toikin yksi puhuttiin, että miten kavereita, niin ehkä uudelle paikkakunnalle noin nettijutut on vielä, mutta se on helvetin hyvä, että hostaat vaan oikeasti, niin keksit vaan ohjelmaa, joku lautapeleiltä, jotain aktiviteettia, jotain kutsut vaan porukkaa. Et itellä, no siitä nyt on aikaa ja pitkiä aikoihin, nykyään mä tykkään järketä ja kutsua, mutta ehkä oli ennen just itselläkin joskus toi, että oletti, että porukka aina kutsuu. Sitten yllättäen huomasi, kun alkoi itse kutsua porukkaa, niin kaikki tuli aina mielellään. Niin näinpä. on vaan taito, mikä pitää opetella, jos haluaa. Et monet saattaa oikeasti ajatella, että ei vitsi, että ei noin ehkä tykännytkään musta. Mutta oikeasti ne ei vaan jaksa kutsua. Kyllä mä luulen, että moni sunkin kaverisuhteesta saattanut niinku jäädä vähän niinku siihen, että se toinen osapuoli ei ole ollut se aktiivinen osapuoli siinä helposti. Joka niinku on vaan tottunut silleen, että hei, tuupa meidän kanssa pelaa bingistä tänään. Jep. Siis nimenomaan se, että sä kutsut jengiä, niin sehän jo auttaa sua ihan hulluna
kaverien hankinnassa eteenpäin. Jep. Et vähän niin kuin heittäydyt sinne ulos, että okei, sanot sinne ryhmään, WhatsApp-ryhmään, että ei vitsi, että hei. Kamerasta loppu akku. Ei se haittaa, voidaan pikkuhiljaa räppäillä. Joo, eipä siinä. Taas tulee freeze frame. Jep. Mut niin, vitsi, meni kyllä ajatus sekaisin. Jotain kutsua kaveri. Niin, eli kun oot kutsumassa kavereita, tai ei vaan siis niin se steppi, että sä kutsut kavereita, laitat sinne WhatsApp-ryhmään viestiä, että hei, tulkaapa tänään, mennään pelaan pingistä, niin se auttaa ihan hulluna siinä, että se niin homma luistaa. Monesti on semmoisia WhatsApp-ryhmiä, missä on paljon kavereita, mutta ei kukaan ikinä laita sinne mitään, että hei, tehdään nyt tätä. Jep. Se vaatii sen yhden tyypin, joka vähän niin rohkaista ja kysyy jengiä messiin. Ja toikin, jos tuntuu vähän, että ei ole super aloitteellista porukkaa ryhmässä, niin laittaa just, että pingistä perjantaina eikä ole silleen, että no pitäisikö nähdä joskus tässä. Sanot päivän ja jutun, niin porukka yleensä kyllä innostuu. Jep, tai sitten jonkun toisen kaverin siitä samasta ryhmästä tai jonkun toisen kaverin kanssa oot vaan silleen, että no pitäisikö lauantaina lähteä ulos. Sitten vaan ilmoitat sinne, että ollaan menossa ulos, tulkahan messiin. Niin tollanen, se on helppoa ja niin love effort ja kuitenkin niin tosi tärkeä juttu. Ja porukalla tulee hyvä olo, jos sä pyöt niitä ulos. Eikä tarvi olla mikään helvetin hyvä frendi, voi olla tuttukin vaan tai joku oudompi. Kysyt vaan, yleensä porukka on niin mielissään siitä, että joku haluaa hengata niiden kanssa. Niin, näinpä. Ja niin mitä on pahinta, mitä voi tapahtua, no se sanoo ei. Jep. Ja sitten tiedät, että ei kannata tulla aikaa siihen, tai jos sillä on syy, niin sitten sovitte jonkun toisen päivän tai whatever. Niin, näinpä. Että ei sinne voi tapahtua mitään. Sitten ehkä kun ihmiset on kuitenkin kiireisiä, niin pitää mielessä se, että vaikka joku sanoo ekalla kerralla ei, niin kyllä sä voit kutsua se ensi kerralla kanssa. Jep. Sillä saattaa olla vaan joku toinen meno, minkä se oli luvannut. Se ei halua double bookkaa. Jep. Niin ei ehkä ole silleen niin hyvä, että jos ekalla kerralla se sanoo, että no, nyt ei oikein natsaa, niin sit ei enää ikinä pyydä. Jep. Vaan että niin okei, se on sitä duunia. Jep. Kyllä se yleensä aistii kiinnostaa, onko se ei vai onko se silleen, että olisi kiva, mutta nyt ei kerkeä. Joo, näinpä. Ehkä sen pystyy aistimaan sit, kun on harjaantunut korva. Mutta joo, siis... Mutta vaikka mun kiipeilykaveri, niin mä kyllä tiesin sen pari kertaa oltiin jossain samassa kaveriporukassa oltu. Mutta ei me silleen kavereita oltu mitenkään. Mä en muista vieläkään miksi, mutta mä halusin alkaa kiipeilemään. En muista miksi, mutta mä laitoin just sille tyypille snappia, että lähdeks kiipeilemään. Sitten se oli sille, että lähtee vaan kiipeilemään. Sitten meistä tuli kiipeilykavereita ja helvetin hyviä kavereita, niin tolleen vaan rohkeasti porukalle viestiä, ei koskaan tiedä mitä siitä tulee. Niin näinpä. Ehkä se on tämän episodin opetus. Jep, pointti, että kaverisuhteet vaatii duunia. Näinpä. Efforttia. Jos sä haluat tehdä kavereita, se vaatii efforttia. Sitten kun sulla on kavereita, niin se vaan monesti rullaa ehkä jollain. Se vaatii ensin rohkeutta siitä, että sä uskallat ottaa yhteyttä tai jättää sen viesti sinne kaverifoorumille. Sen jälkeen se vaatii efforttia, että sä jaksat tutustua niihin ja ylläpitää suhteet ja pyytää niitä ulos. Ja olla aktiivinen siinä suhteessa. Just näin. Näihin on hyvä lopettaa. Jep, hei kiitos kun kuuntelit. Varsinkin jos pääsit tänne asti. Iso respect. Laita kommentteihin seuraavan jakson idea, niin me luvataan, että se pitää tämä faktaa siitä aiheesta. Jos kuuntelet tänne asti, niin me luvataan, että me tehdään sun aihe. Kyllä. Kuhan ei ole mitään. Katsotaan mistä saatana. No niin. Todennäköisesti ei jutella muuminmukeista tai mistään sairaista aiheesta, mutta joo. Eikä politiikasta. Tei. Jep. Joo, hei, kiitti moro. Kiitti moro.